Jaakko, korjaamolla jälleen ja inspiraatioon väännetään. Mitkä fiilikset? Täytyy sanoa, että melkein joka kerta, kun Tuomas on läsnä, niin meikällä on vaan semmoinen niin kuin kavereiden kesken yläaaltoinen fiilis. Hei, mutta se on peiliä. Kiva olla täällä. Mitä päivää? Todella hyvää. Ihan auringonpaisteen ja pikkupakkaneen ja tämmöinen oikein talvi kauneimmillaan. Ja ei ole välttämättä sit sieltä rumimmasta päästä niin toi vastapuolella pöytää istuva neitokainen myöskään. Sydämellisesti hei tervetuloa Nanna Mikkonen. Minkälaisella? Kiitos. Minkälaisella fiiliksellä? Erittäin hyvällä fiiliksellä. Ei huonolta näyttäisi silläkään puolella pöytää. Jatka vaan. Tämä oli Tuomaksen niin syöttö B-pisteiden väliin, jotta se saisi niin takaisin. Juuri näin. Tuliko hyvin? Me kaikki olemme peilejä toisillemme. Juuri näin. In Lakesh. Niin tässä universaalissa rakkaudessa. Mutta siis täytyy kyllä sanoa, että odotan mielenkiinnolla, koska tämä klassinen ajatus, että joka kerta kun sä kohtaat jonkun ihmisen, niin heti tulee aika paljon dataa. Ja näin poispäin. Oh. Ja mulla on Nannasta ihan hirveän paljon niin kuin taustatietoja tai näin, mikä on siinä mielessä poikkeuksellista, että yleensä tehdään kotiläksyt hyvin, mutta nyt kohtuu nopealla aikataululla laitettiin make it happen, niin odotan mielenkiinnolla. Kyllä, kyllä. Ja tämä on kato tätä 2018 tekemistä, että mennään niin kuin enemmän silleen flowlla ja luotetaan siihen hallitsevaan tähän hetkeen ja sieltä sitten lähdetään ponnistamaan. Kuka on Nanna Mikkonen? No niin, ei yhtään pienempää kysymystä sitten tähän alkuun kuisman tuntiin vielä. Ja vaan katsotaan, että Jakekin pääsee tähän samalle sivulle. Niin. Otetaan helpolla, voidaan laajentaa. Mä joku päivä mietin sitä, että kun oli puhelinluettelot vielä, niin siinähän oli aina niin kuin titteli siinä perässä. Ja mä tiedän, että tää on aina se, että, niin kuin just, että mihin haluaa identifioida tai näin poispäin. Mutta mitkä on tavallaan sellaisia niin, termejä tai asioita tai jotain, mitkä on niin kuin siinä kuvailun piirissä? Että mitä jos niin kuin ollaan cocktail-kutsuilla tai muuta, niin se semmoinen niin kuin lyhyt versio, missä saa jonkinlaisen niin kuin raamituksen henkilöön. Niin. Tämä on mielenkiintoista, koska mä yleensä harrastan sitä. Just siitä syystä, koska mä jotenkin koen, että nykypäivänä ihmiset helposti lokeroi itsensä niihin titteleihin tai niihin antamaan jonkun kuvan, mutta onko se oikeasti se ihminen, kenet kohdataan? Että mä oon muuten vielä ennen kuin päästään sut vastaamaan, niin tosi paljon fiilistellyt tätä aihetta muutenkin sillä lailla, että mä oon haastanut välillä ystäviä jossain takan ääressä tai tällä lailla, että, niin kuin, että kerro kuka sä oot, mutta identifioimatta ittees mihinkään niin kuin ammatteihin tai tämmöisiin tavallaan ulkopuolisiin asioihin, niin se siinä menee monella sormi suuhun, että hetkinen, että niin se on kuka mä oon. Vähän niin kuin, että rupeeksi sä puhumaan just titteleistä tai ulkoisista jutuista vai suoraan enemmän arvoista ja jostain tällaisesta. Joo. Ja vielä jatkan tuohon, mulla oli yksi kaveri, joka kiersi paljon maailmaa ja hän sanoi, että parhaat keskustelut tuli just kun sanoi jotain niin kuin ihan sellainen, että no mä oon Sirjukselta ja mä oon sitä ja tätä ja sitten kaikki on vähän sellainen, että mihin mä pystyn tarttumaan ja näin ja se keskustelu lähtee ihan eri suuntaan. Juuri kyllä. Näin. Mutta itse tuota sana vapaa. Mä en lähde tuohon tittelihommaan nyt, mutta mä lähden ehkä siitä, että tietysti mäkin mä haluan kuulla sitten, koska mäkään en ole tehnyt kotiläksyä, kun tämä tuli tälleen mahtavasti elämän flowssa, mihin mä uskon vahvasti siihen ohjaukseen, että me ollaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, kun me ollaan läsnä ja kohdataan silloin niin kuin me kohtasimme, nyt me olemme tässä. Mutta mä lähden ehkä kertoa mun tarinaa, että jos mä sanoisin näin, että mulla on ollut jo aika monta elämää tämän elämän aikana, niin se ehkä niin kuin kuvastaa sitä, tässä on niin kuin keretty tekemään jo hirveästi erilaisia asioita. Niin mistä mä lähtisin? Pitäisikö mun ihan palata sinne Thaimaaseen sitten? Vai Thaimaahan? No joo, juuri näin. Mennäänkö vielä hei kauemmaksi hetkeksi tosiaan, koska tässä on niin paljon mulla on pikkasen läksyjä tehty ja joka johtuu siis siitä tosiaan, että kerrittiin ottaa tuossa pienet pöystit jo Nannan kanssa vähän aikaisemmin. Siellä on niin paljon tarinaa, niin lähdetäänkö ihan siis, koska tässä on niin paljon tapahtunut, sä oot ollut tosiaan Thaimaassa ja Intiassa ja elämä muuttunut Japanissa paljon ja Siitäkin varmasti omat tarinat ja sulta on tullut uusi kirja ja kaikkea, mutta moni muistaa sut ehkä sieltä vielä kauempaa Idolsista ja levyyhtiömaailmasta, niin haluaisitko sä vähän valottaa, että mitä asioita sieltä tapahtui, koska sitten yhtäkkiä sä vaan tavallaan katosit ja sitten varmaan siitä alkaakin nimenomaan näitä mainitsemasia useita elämiä. Niin no itse asiassa ne oli jo aika paljon ennen sitä Idolsia ne useat elämät. Okei. Mun matka lähti 90-luvun alusta ja sitten tapahtui valtavasti ennen kuin oltiin Idolsissa 2003. Okei. Ja sitä ennen mä kerkesin jo asua Japanissakin.
ja tehdä se retriitti ja parantua syövästä meditoimalla sillä 95. Niin nämä oli sitä ennen. Niin, nämä on kaikki tapahtunut ennen sitä. Eli siis periaatteessa mitä mä oon koko elämäni tehnyt tai mitä elämä on laittanut mut tekemään, niin kouluttanut mua tosi vahvasti mun kehon kautta. Eli oon käynyt hirveästi erilaisia sairauksia ja syöpää ja muuta läpi ja elänyt kipujen kanssa suurimman osa aikaa elämästäni, paitsi viimeiset 4 vuotta, kiitos Ayurvedan. Ja sitten tavallaan etsinyt aina hirveästi erilaisia vaihtoehtoja varantuakseni, voidakseni hyvin. Ja länsimäinen lääketiede ei koskaan sit ole ollut mulla se, joka on mua auttanut, vaikka mä vahvasti uskon, että me tarvitaan molemmat. Mutta selkeästi mun tie on ollut aina etsiä se jostakin muualta, se apu. Ja se apu on aina tullut. Et mä uskon vahvasti siihen, että meillä on ihan mieletön kapasiteetti meidän keholla parantaa itse itsensä, jos me sallimme sen tapahtuvaksi. Ja miten paljon me sukellamme itseemme ja käymme läpi niitä asioita, koska me ollaan sellainen psykofyysinen kokonaisuus, että ei ole sairautta ilman jotain muiden elementtien vaikutusta ja siitä, miten mun mieli ajattelee suhteessa itseeni ja miten mä reflektoin itseni ulkopuolella. Niin. Uskoksä siihen, että syöpä oli jonkun tapainen signaali sun elämässä, jolla oli 100% rooli? Yksi syy, miksi mä kirjoitin sen kirjan. Silloin, kun mä olin nuori, siis numeroluku on mun mielestä ikä, että mä en halunnut olla nuori aina, mutta siis mä oon nyt jo vanha verrattuna siihen, niin silloin 90-luvun alussa ja 80-luvun lopussa, niin johtui varmasti monesta erilaisesta syystä. Ehkä varmasti osittain kotikasvatuksesta ja mistä sitten liekkää, niin mun ajatusmaailma oli tosi synkkä. En ollut siis mitenkään masentunut ihminen, mutta ihan järjettömän negatiivinen. Ja varsinkin itseäsi kohtaan, eikö niin? Varsinkin itseäsi. Oli ehkä sen repeli ulospäin, mutta sitten mun ajatusmaailma oli, että musta ei ole mihinkään. Se oli ehkä sellainen mantra, mitä mä mantrasin itselleni. Että jos musta ei kerrot mihinkään, niin silloin miksi mun kannattaisi yrittää, koska mä epäonnistun anyway. Mistä noi, pidä hetki ajatus. Se on hirveän, se on mielenkiintoinen. Niin, miksi, koska toi on ihan jäätävän yleinen ja mä uskon, että varsinkin jotenkin länsimaissa tuommoinen niin kuin kauhea armottomuus itseänsä kohtaan silleen, mikä on itsellä tuli oivalluksi siitä, koska jaan paljon tota samaa varsinkin edellisessä elämässäni, niin että jos tavallaan se kohtelisi niin kuin sun todellisia ystäviä samalla tavalla kuin nälvit itsellesi, niin erakkona.fi, niin aika nopeasti. Kyllä todella. Mistä me ollaan opittu tuommoinen? En mä tiedä, onko se jotenkin tämä tällainen, että ainakin meidän niin kuin mitenkään nyt haluaisi syyttää perhekasvatusta, enkä, koska mä uskon siihen, että mä en olisi tänään tässä, enkä katsoisi elämää näiden silmien läpi, jos ei mulla olisi juuri se äiti ja isä ja se perhe ja ne tapahtumat siellä lapsuudessa. Että niin kuin tavallaan mä oon kiitollinen kaikesta siitä, vaikka se matka on ollut aika hevi, mutta mä en päivääkään haluaisi vaihtaa pois joka tapauksessa, kun mä menen taaksepäin. Mä luulen, että se johtuu pitkälle ehkä semmoisesta, että ainakin mun nuoruudessa oli semmoinen ajatus, että ensin pitää käydä koulut ja sitten mennään opiskelemaan lisää ja sitten mennään kihloihin ja perustetaan perhe, ostetaan oma kotitalo ja sitten se auto siihen pihaan. Ja sitten tavallaan niin kuin tämä olisi semmoinen niin kuin reitti, mitä pitkin olisi hyvä mennä. Ja mä en koskaan kokenut, että se on niin kuin mun reitti. Ja sitten meidän perheessä varmaan se oli aika pitkälle semmoinen niin kuin arvomaailma. Ja mun veli meni hienosti sitä reittiä pitkin. Niin mä luulen, että se johtuu osittain siitä, ehkä myös siitä, että on lapsena ollut ehkä herkempi asioille. Niin kuin tunnepuolella ja sitten ei ole ehkä pystynyt niin kuin omat vanhemmat reflektoimaan sitä semmoista tarvetta. Meillähän on kaikilla kuulluksi nähdyksi tulemisen tarve ja se on ehkä jäänyt sitten multa jollakin tavalla niin kuin pimentoon. Siis näitähän voi pohtia loputtomia ja se ei niin kuin mun mielestä ehkä ole relevanttia, mistä se johtuu. Mä luulen, että se voi olla myös tämä meidän luterilainen ajatusmaailma ja yleensäkin tämä yhteiskunnan normittama, että jotenkin pitää suorittaa ja olla just ne tittelit ja kaikki muut vastaavat. Hommas pikku lokerus kivasti. Niin justiinsa ja sitten tavallaan niin kuin näyttää, että menee hyvin, kun on asiat ulkoisesti hyvin, mutta kukaan ei siellä linnassa asu kotona. Että, et niin kuin, ja sitten jossain vaiheessa ne arvot on mennyt siihen suuntaan niin vahvasti ja sitten se on varmaan lähtenyt ajamaan sitten meitä siihen omaan armottomuuteen, että me ei oikeastaan koskaan riitetä, me ei ole koskaan tarpeeksi siihen, mitä media antaa, miltä pitäisi näyttää tai mitä sen elämän pitäisi olla. Kai se on tiivistettynä se, että lännessä ehkä karrikoidusti me ollaan aina linkitetty se niin, että jos sä opit muuttamaan maailmaa sun ympärillä, niin me kutsutaan sitä menestykseksi. Juuri näin. Ja sitten taas idässä enemmän se, että jos sä opit muuttamaan maailmaa sun sisällä, me kutsutaan sitä onnellisuudeksi. Ne on tavallaan näiden ulkoinen versus sisäinen juttuja ja vaikka joogassakin just se, että onko se, että niinku sä oot Instagramissa tuolla niinku pylly pystyssä näytä tavallaan sitä taas
karikoidusti ulkoisen maailman juttua vai se niin kuin joogan idea, että sä meetkin enemmän niin kuin hoitamaan sisäelimiä ja sellaista, mitä sä et välttämättä näytä samalla lailla, mutta että se on myös tietynlainen vektori, että mihin nimenomaan se meidän arvomaailma suuntautuu ja totta kai nämäkin ennemmin tai myöhemmin alkaa kohdata enemmän, mutta tuohon aiempaan liittyen, niin mulla on semmoinen fiilis, että sä oot saanut niistä, sanoit kehon kautta niin kuin signaaleista just, niin onko jotain lippuja, mitä sä voit just asettaa matkalle, että nämä jutut sun kehossa linkitty tällaiseen prosessiin, miten sä jälkeenpäin reflektoit sitä, että mitkä on ollut niitä käännekohtia tai isompia malleja, mitkä on just sitten laittanut polun jonnekin muualle? No mä joudun nyt kuitenkin palaa vielä sinne mun negatiivisuuteen, koska sitten mulla oli hirveästi erilaisia fyysisiä oireita ja mua tutkittiin siinä 6 vuotta niin kuin eri lääkäreiden toimista ja koskaan ei mitään oikein konkreettista löytynyt ja sitten vähän jo hirveitä kipuja oli. Ja sitten vähän jo annettiin semmoista signaalia, että joku niin kuin psykosomaattisia oireita ja mietin, että ei kerveinen mä voi kyllä kehitellä itse, että tämmöistä niin kuin tajuttomaksi menee kipujen kanssa näin. Kun ne sitten 6 vuotta myöhemmin todettiin mulla paksunsuolen syöpä ja siinä vaiheessa sanottiin, että ups, että sulla on nyt 6 kuukautta aikaa maksimissaan, että me ei tätä nyt olla tajuttu aikaisemmin. Kuka voi sanoa kellekään, kellään kuinka paljon aikaa? Se on niin kuin musta ihan lähtökohtainen virhe. Semmoista ei voi koskaan kukaan tietää. Lääkäri ei ole jumala, vaikka lääkäri onkin lääkäri. Ja kunnioitan sitä, mutta että moni voi ostaa ton niin vahvaksi mantraksi ja todeksi, että alkaa elämään sen, silloin olisi voinut olla vielä 17 vuotta. Ja. Mutta se kuolee 6 kuukauden päästä. Just näin. Ja sitten kun mulla oli jo niitä huonoja kokemuksia siinä aikaisemmin, mutta mä heräsin jo ennen tätä diagnoosia. Mä heräsin siihen, koska mä olin hirveän kiinnostunut tästä meidän mielentoiminnasta ja kaikista mä luvin ihan törkeästi kaikkea psykologiaa ja kaikkea kirjallisuutta, mitä ikinä sain käsiini liittyen mieleen, kehoon ja buddhalaisuuteen ja kävin erilaisilla mestareilla ja munkeilla ja retriiteissä ja erilaisia mielenharjoitustekniikoita koitin treenata. Sitten löysin semmoisen kirjan Alitonnan voimasta, joka oli mulle ihan sellainen käännekohta, sillä mä tajusin, että mitä enemmän mä aloin harjoittaa mun mieltä, eli hengittämään, jolloin musta tuli enemmän läsnä oleva, niin mä oivalsin, mä sain kiinni siitä mun järjettömästä ajatusvirrasta, joka oli pelkää synkkää skeidaa. Ihan just sitä, että susta ei ole mihinkään, sä oot ihan järjetö ja sä oot niin huono ja sä oot sitä tätä tuota ja jamppa jumppa juu. Ja se järkytys siihen todellisuuteen, että herra jumala, että niinku, et voiko olla mahdollista, että mä olen itse itseni sairastuttanut tällä mustuudella. Hiekottanut oikein. Ja jos näin on, niin voiko olla mahdollista, että mä voin ohjelmoida tämän uudelleen. Ja mulla oli semmoinen ajatus, että ajattelu on vähän niin kuin tietokoneohjelma, mutta mulla oli virus. Koska siellä veti koko ajan sitä väärää informaatiota ja meidänhän kaikki solut kuuntelee kaiken meidän ajatuksen, niin, ottaa ne totuutena. Niin, nimenomaan. Juuri näin. Tiedät, on ne on ajatuksia. Vai juuri näin. Psykoneuroimmunologia. Ja miettikää juuri siis näin. Oikeasti, että jos joku ihminen vetää semmoinen 50-70 000 ajatusta päivässä ja niistä se kiva 40-50 000 on tota vaan niin kuin itteensä dumausta ja dissaamista, niin onko ihme, että siellä solut kuuntelee, että okei, kapteeni antaa käskyjä, että ruvetaan kaivaa tuonne vähän taas, täältä pitää tuhota taas jotain. Joo. Et niin kuin, jotenkin mä uskoin jotenkin vahvasti tähän näin. Niinpä mä aloitin tämmöisen matkan, en pelkästään, että muutin ajatukseni ja minusta tuli onnellinen, ei, vaan mä oivalsin, että mun täytyy muuttaa ajatteluni, joten mun täytyy opetella se uudelleen. Sehän ei tapahdu näin, mullahan meni siihen valtavasti aikaa, mutta se ei riitä, että mä muutin sen, koska se ei silloin juuru siihen vääristyneeseen maahan, joka ei ole ravittu, sanotaanko näin, vaan mun piti käydä sellainen anteeksianto ensin. Ja sitten mä luin tämmöistä affirmaatioista, että jos yli 20 kertaa toistaa tiettyä asiaa, niin alitointa ostaa omaksi, vaikka tietoinen mieli ei niin kuin osta. Niin mä aloitin anteeksiannoilla ensin, että annan anteeksi sulle Nanna, että et ole sellainen kuin toivoisin sun olevan. Ja mä aloin hokea näitä niin kun, tiedätkö, ratikassa joka paikassa laskien ja sitten mä, vitsi oliko se nyt 20, mä aloitin uudelleen, että ei varmaan ainakaan tuli liian vähän. Koska mulla oli niin paha olo ja mulla oli niin ihmeellisiä oireita ja mä olin oikeasti fyysisesti sairas. Ja silti mä koko ajan niin kun tutkittiin, niin mulla oli niin kun tarve tehdä ihan mitä tahansa, että mä voisin paremmin. Mitä kautta mä tässä välissä, jos sallit nopeasti, niin jatka ihmeessä tosta, mutta mua kiinnostaa se, että kun selkeästi kuulostaa siltä, että sä oot aika pian nimenomaan lähtenyt etsiä sitä, varsinkin tuohon aikaan 90-luvulla, niin ehkä vähän erilaisesta
tavallaan lähtökohdasta kuin ehkä perustyyppi, niin oliko se sulle jotenkin ihan luontevaa, tai miten sä ylipäänsä lähit tämmöiseen ehkä vähän niin kuin henkiseen tai niin kuin tämmöiseen? En mä tiedä, mä jotenkin ehkä aina niin kuin olin jotenkin siitä kiinnostunut. Mä oon Kajaanista kotoisin. Mä odotin, kun mä täytän Kajaani. Kajaanista, joo. Minkälaisen mimmikaveri sanoi, että sen liikunnan opettaja on ilmeisesti sun äiti tai joku tällainen. Hän on Kajaanista. Ja mä olin taas just sanonut, että Kajaanista tulee Suomen kuninkaan, eikö siellä ole asunut. Se on kyllä siis varmasti juuret on syvällä. No Kajaanissa ei ollut hyvä olo, joten karkasin sieltä sitten aika niin kuin nopeasti heti kun mahdollista tuli Helsinkiin. Joo. Ja kun tulin tänne, niin vähän sitten, mä en tiedä oikein miten mä sitten, mä oon ollut aina kiinnostunut kaikesta tällaisesta. Mä oon aina uskonut, mä en usko uskontoihin, mutta mä uskon johonkin korkeampaan. Mä uskon korkeamman voimaan, johonkin johdatukseen ja siihen, että mitä enemmän sä luotat siihen, että sun elämä kuljettaa, niin sitä enemmän se ohjaa sua. Niin kun, ja mitä enemmän sä työstät ja kuorit itseäsi, niin sitä kirkkaammin se ohjaus niin kun tavallaan tulee. Jotkuthan sanoo, että tosiaan, että eka me alkupätkä elämästä, niin kerätään vaan kaikkea nimenomaan turhaa ja roinaa. Ja sitten jossain vaiheessa, kun me mennään sen tietyn pisteen yli, niin sitten loppuelämä riisutaan sitä. Juuri näin. Palataan tarinaan ihan pian, mutta täytyy heittää inspiraation kunniaksi tässä klassinen kysymys, että just jos tämä metafora siitä, että hengitys on se nuora tai jonkinlainen niin kuin ketju, joka pitää sitä leijaa, joka on meidän mieli ja inspiraadio, koko se niin kuin tavallaan in spirit, se hengitys linkittyy vahvasti siihen, että sä teet ympäröivästä hengestä osan sinua, niin mitä sulle inspiraatio tavallaan tarkoittaa tai mihin teemoihin se linkittyy just ehkä tällainen niin kuin hengitysteemankin linkillä? Mun mielestä elämä on inspiraatio. Elämä on inspiraatio. Mun mielestä niin kuin joka hetki, kun mä aamulla herään, tietysti kun on joutunut kohtaamaan, että jatkuuko elämä vai eikö jatku, niin se muuttaa tiettyjä asioita, mutta ei tarvitse käydä läpi semmoista sairautta tai niin kuin noin rankkoa juttua voidakseen herätä tavallaan tähän elämään, koska jokainen aamu on uuden alku. Mä voin milloin vaan päivässä katkaista ja pysähtyä ja aloittaa alusta. Koska mä uskon vahvasti siihen, että me ajatuksilla luodaan elämää. Kirjoitatko sä kiitollisuuspäiväkirjaa? Tai oon tehnyt sitäkin tosi, ja se on hirmu isossa roolissa tässä kaikessa. Niin kuin tavallaan tämän anteeksi antamisen, sitten mulla oli hyväksyminen ja sitten oli tämä rakastaminen. Nämä mantrat, mitkä kävin silloin läpi. Niin kiitollisuus siitä, että joka päivä, vaikka se olisi missä tilanteessa sun elämässä, vaikka olisi kuinka järjettömästi erilaisia vastoinkäymisiä, niin sulla on syytä olla kiitollinen. Niitä löytyy aina, ainakin 5. Kyllä. Ehkä taas mietin tiivistämistä siihen taas, jos tähän aiempaan malliin, niin kuin idän ja lännen karrikoitu ero. Et niin pitkään, kun me linkitetään se todellisuus vahvasti niin kuin sinne ulospäin, niin se on tavallaan sitä, että me liikutaan onnellisuutta kohti, ei onnellisuudesta käsin. Että sitten se matka sinne, että milloin me ollaan, niin kun, että tässä oli jo se päämäärä, että se tunnetila ja paikka, mitä mä kannan koko ajan mukana, on se tavallaan onnellisuuden pohja. Ja sitten sä ilmennät ja teet asioita, mutta just se, että kuinka kauan se kestää, se klassinen matka niin kun täältä tänne ja enemmän siihen niin kun korkeampaan resoluutioon, omaan aistijärjestelmään. Just niin toi on nimenomaan se iso haaste, mutta palaa ihmeessä tarinaa, että mitä matkan varrella tapahtuu. Ennen tarinaa mä palaan vielä tohon noin. Mä uskon todella vahvasti siihen, että meillä on kaikille annettu yksi lahja, kun mä oon synnytty tänne, ja se on hengitys. Ja sen hengityksen kautta sä sukellat sisään. Ja mitä enemmän sä etsit sitä onnellisuutta ja niitä sun elämän asioita, jotka tekisit sinut onnelliseksi ulkopuoleltasi, sitä vähemmän sä löydät sitä ja sitä kauemmaksi onnellisuudesta sä menet. Ainut tapa löytää onnellisuus on kääntyä sisäänpäin ja sukeltaa. Ja hengitys on tosi, se on se ainut työkalu, joka saa meidät läsnä olevaksi. Mitä syvemmin ruvetaan hengittää, sitä vahvemmin saadaan se yhteys meidän kehoon. Ja me ollaan täysin hukassa nyt tämän mielen ja kehon välillä, koska varsinkin nykypäivänä, kun informaation tulma on niin valtava, me ollaan koko ajan täällä. Kukaan ei ole enää täällä. Kehossa on kaikki viisaus. Se kertoo, milloin on hyvä nukkua, levätä, liikkua, syödä. Se kaikki tieto on siellä, mutta meillä on katki tämä yhteys, koska me ei harjoiteta sitä. Koska meillä länsimaissa ei tueta sen harjoittamista, kun taas itämaissa melkein kaikki tekniikat tukee sitä. Itsellä on toi läsnäolo on kyllä siis niin tärkeässä roolissa ollut tässä omalla matkalla, että
Mä oon ollut myös semmoinen, aina kuumottanut kaikkia pahimpia ratkaisuja ja tosiaan ne loopit on ollut jatkuvia ja siinä menee helposti aika stressaantuneeksi monellakin tavalla. Mutta sitten just se niin kun ihanuus, kun jonkun tollen kirjan kautta koin sen oivalluksen, että se mieli tai ego tai miksi sitä haluaa kutsukaan, että se ei tavallaan ole edes sinä. Just näin. Että just, että huudat joskus tyyliin ihan ääneen sängyssä, että vitsi, että on hiljaa, on pakko nukkua, niin sitten silloin niin oivaa se, että ei, että toinhan ei, en ole minä itse asiassa. Ja sitten sen hetkessä elämisen harjoittelun ja pikkuhiljaa siihen pyrki menemisen, niin miten ihanaa se on, että se tosiaan, niin sä pystyt vielä myös sen kaiken muun lisäksi, niin sitten hiljentämään sitä jatkuvaan nälvintään ja nalkutusta siellä, niin mitä rauhaa se tuo. Siis todellakin. Ja se rauha on kaikki mahdollisuus löytää, että meillä on kaikki sama matka, mahdollisuus tehdä ja samat asiat löytää, mutta se täytyy tehdä se matka itse. Kukaan ei tule antaa sulle sitä yhtä pilleriä, joka tuo sulle sen. Joo. Tai ehkä niitä sieniä. Mutta jos mä palaan tähän tarinaan nyt sen verran vielä, että siis silloin, sit mä olin siis tehnyt tämän matkan, mä opiskelin jo vyöhyketerapiaa silloin 90-luvun alussa. Ja sä oot ollut kyllä tämmöinen pioneeri kyllä selkeästi. Niin, kyllä mä varmaan aika paljon rupesin opettaa meditaatiota ja healingia ja kaikki nämä opiskelin silloin jo ihan silloin tosi nuorempana. Sitten tietysti on jatkanut niiden opiskelua tähän päivään saakka, mutta sitten kun tämä tuli tämä diagnoosi ja mä olin tehnyt jo niin valtavan matkan itseni kanssa ja mun olo oli jo täysin erilainen pelkästään, että mä olin tehnyt sen työn tässä mun ajattelussa ja löytänyt semmoista enemmän vahvempaa läsnäoloa ja näin. Ja sitten tulee tämä diagnoosi, kyllä se vetää niinku jalat alta, että tässä se nyt sitten on, että mä lähdin niinku tähän heräämiseen liian myöhään. Ja sitten mulla oli sellainen, niin kuin voin sanoa, että mä olin vähän repeli, ehkä mä vieläkin olen vähän, mutta mä olen ehkä vähän järkevämpi repeli nykypäivänä. Niin mä ajattelin, että mä lähden sitten Eurooppaan, että okei, fine, tämä oli niinku sitten mun elämä, että mä lähden sitten pilettää sinne ja en ota missään nimessä hoitoa. Niin, päätin jo siinä vasta, en ota mitään hoitoa. Että pistän kaiken, mitä on, niin käsiksi ja sitten lähden sinne ja jihaa elämään. Mikä oli eka destinaatio? Italia. Italia. Mä ajattelin, että Amsterdam. No. Amsterdam ei siitä syystä, koska sitten kun mä sain tämän diagnoosin, mä rupesin juhliin kuin erkki. Mutta en mä kestänyt sitä alkoholia ollenkaan, mä olin sitten vielä sairaampi. Joo. Niin mitä enemmän mä juhlin, ajatellen vielä juhlivani lisää, sitä kipeämmäksi mä tulin. Joo. Mutta sitten palataan tähän, että mulla oli jo se vahva ajatus, että täällä kaikella on joku tarkoitus. Että selkeästi mua niinku elämä opettaa nyt jostakin tosi isosti, mitä se on, mä haluan oppia. Ja sitten mä törmäsin kaupassa just tähän, että onko sattumaa vai tarkoitusta. Yhteen ystävään, kenen kanssa me oltiin oltu jo semmoisen buddhalaisen, burmalaisen munkin retriitissä aikaisemmin. Ja se kertoo, että Taimaasta on tulossa semmoinen toinen munkki ja mun ehkä olisi hyvä tavata se. Ja mä en halunnut jutella sen kanssa ja mä yritin paeta sitä siellä hyllyjen välissä, koska mä olin just saanut tämän diagnoosin ja tietysti en halunnut jakaa sitä koko kaikille kuulijakunnalle, että tässä nyt ollaan kohta lähtemässä tästä maailmasta. Otin kuitenkin sen numeron sitten ja järjettömistä tuskista ja kivusta huolimatta yritin jatkaa sitä pilettämistä, kunnes sitten viikko meni siinä sängyssä, mä ajattelin, että ei tässä tukkaa hevon kukkua, että mä voin lähteä sinne Eurooppaan ja päätin soittaa tälle munkille. Menin sitten tapaa sitä ja sitten se kertoi mulle, että Chiang Maissa, Taimaassa on semmoinen paikka, mihin otetaan länsimaalaisia ihmisiä, jos tehdään semmoista vipassana-meditaatiota. Mä en tiedä, ootteko kuullut vipassanasta? Siinä on myös, vipassanassa on erilaisia tyylilajeja. Tässä mun vipassanassa on niin kuin kävely ja istuminen. Ja että hän voisi auttaa mua, jos mä oon kiinnostunut tulee sinne. Että siellä myös hoidetaan niin kuin sairaita. Joku luostari siellä. Joo, semmoinen, joo, temppeli ehkä voisi paremmin sanoa. Ja niinpä mä päätin lähteä. Ja sitten tässä oli niinku just tätä, että miten elämä ohjaa. Niin tässä oli paljon semmoista, että yhtäkkiä kun mä olin jo niinku tyyliin puukannut lennot, niin sitten mulla ei ollutkaan passissa tarpeeksi aikaa sinne. Ja sitten mä saankin ihan niinku päiväspassin. Ja sitten kaikkea tämmöistä, että se niinku periaatteessa mahdottomia asioita, että matka kaatuu, niin sitten ne kaikki onnistukin. Mutta mä tein tämän lähtöni tosi dramaattisesti jotenkin. Et mä olin siinä vaiheessa seurustelin ja olin jo kihloihinkin mennyt. Ja mä lähdin todellakin repun kanssa, että mulla oli vaan reppu ja pari vaatekertaa ja sitten sellainen paksu, tyhjä päiväkirja. Ja mä lensin Varsovan kautta, tuli pitkä lento sitten, niin mä pääsin sinne Bangkokiin. Ja Bangkokissa sitten mun piti ottaa juna, koska mä ajattelin, että mä en koskaan ollut Taimaassa. Ja tää oli mun ensimmäinen tämmöinen matka tonne suuntaan ja muutenkin loppuelämäni
matka, ennen mä tiennyt paljon mulla on jäljellä ja mitä siellä tapahtuu. Mutta oli sarjakausi. Mä en päässytkään sitten ottamaan sitä junaa, joten mun piti ostaa sitten sieltä lentokentältä paikallinen lento ja muuttaa mun suunnitelma. Ja oli nimittäin semmoiset tulvat ja siellä mä sitten pölötterin päivän siellä kentällä vaihdoin sinne kotimaan terminaaliin. Ja sitten vähän ennen sitä keitille lähtöä, niin mä huomasin, että sieltä tulee semmoinen lauma semmoisiin oranssiin kaapuihin pukeutuvia munkkeja. Ja mä ajattelin, että vau, että nyt mä oon niin kuin täällä Aasiassa. Ja niin sitten siellä niiden joukossa oli semmoinen vanhempi mies, jolla oli semmoinen järjetön läsnäolo. Siis se oli aivan mieletön, tietysti. Se jotenkin, sillä niin kuin ajan ja paikan käsite oli jotenkin ihan erilaista. Ja mä seurasin sitä mielenkiintoista, että kaikki nuoremmat pyöri siinä sen ympärillä vähän semmoisessa erilaisessa energiassa. Mutta on täytyy olla joku niiden opettaja. No kas vain, ne tuli samaan koneeseen. Hirveä turbulenssi oli sillä matkalla. Ja mä ajattelin, että tämä nyt vielä niin kuin puuttuu, että mä niin kuin tipun täältä koneesta, että here we go. Hyvin lähti tämä mun reissu liikenteeseen. Sitten mä ajattelin, että täällä ei voi tapahtua mitään tälle koneelle, kun täällä on tämä joku tämmöinen tyyppi. Ja sitten mä päästiin sitten Bangkokiin, eikö tuonne Chiang Maihin, ja se on vähän niin kuin Oulu-Helsinki. Se Chiang Mai on siellä pohjoisessa. Sitten mä kävelin siitä lentokonetuubista sinne kentälle, niin se tosi rauhallisesti siinä mun edessä menee se vanhempi mies. Sitten mä ajattelin, että en mä tosi noloa niin kuin lähteä sit ryntää siitä. Koska mulla oli ollut jo näitä retriittejä, niin mä tiedän tiettyjä lainalaisuuksia, niin kuin, että sä et voi mennä eteen. Älä kiilaa, guru. Joo, juuri näin. Sitten mä niin kuin pysähdyin ja sitten mä mietin, niin kuin, että rauhoitu. Että niin kuin, mihin sä oot juoksemassa? Että niin kuin, nyt tässä vaiheessa niin kuin ei kannattaisi juosta enää. Ja sitten mä niin kuin pysähdyin siihen näin ja annoin sen mennä. Sitten jossain vaiheessa pysähtyi, kääntyi katsoa mua ja hymyili. Ja sitten mä olin silleen, että anteeksi. Niin kuin, että mä en tuu tän. Sitten se niin kuin, tällä hymyillä näyttää mulle, että mä voin mennä. Ja sitten mä olin sillä tavalla, että voinkohan mä nyt mennä. Ja sitten mä olin silleen, anteeksi. Plus, että lukiko se sun ajatuksia? Niin, siis. Totta kai ihan varmasti. Ne. Tämä kyseinen munkki odottaa mua sitten siellä. Sitten 2 viikkoa ajaa sisään mua tähän meditaatioon. Se opettaa mulle tämän kävelyn ja istumisen ja miten tämä systeemi toimii, ja oltiin myös siellä viidakossa tekemässä sitä, ja sitten se vie mut tähän kyseiseen paikkaan ja tavataan tämä paikan pääopettaja. Mä kerron sille mun tarinan, joka kertoo mulle, että sä et saa tulla tänne. Aha. Eli mä oon niin lähtenyt, jättänyt kaikki, ja mä vielä erosin mun poikaystävästä sanoen sille, että koska mä en tiedä, tunko mä edes takaisin, niin mä en halua, että sä jäät mua niinku turhaa odottaa, että sä oot niinku vapaa lentämään. Siis todella dramaattista. Ja sit mä niinku oon jättänyt kaiken, mä oon yksin siellä ja mulle sanotaan, että mua ei huolita. No arvaa, kuka tulee paikalle, musta ei mihinkään. Vitsi, mä en niinku tässäkään onnistu, että niinku maailman tyhmintä lähtee tänne niinku järjetön kosteusprosentti ja ihan litimärkänä istuu siellä kuumalla kivellä ja vollotan. Sitten tämä munkki on ihan panikissa, että hän on kutsunut sut tänne, että hän menee vielä juttelemaan tälle opettajalle, että niin kuin mitä ihmettä, että eihän tämä voi olla totta, että tänne voi tulla kuka vaan. Mutta heidän mielestä mä olin liian sairas. Sitten se tulee takaisin ja sanoo, että Chom Tongissa, siihen aikaan eli Taimaassa 3 elävää mestaria, ja yksi oli Achan Tong. Ja siellä oli Chom Tongi on sellainen vajaa 200 kilometriä siitä sinne vuorille, sellainen pikku kylä, jossa se asustaa sitten tämmöisen niin kuin delikoituneiden munkkien kanssa. Sinne ei oteta länsimaalaisia. Mutta ehkä mun pitäisi mennä tapaa sitä mestaria, joka on niin kuin hänen mestari. Sitten mä Chom Tongia vuorille ja mitä hitsiä. Ja sitten se mun munkki Miska sanoi, että hän ei voi tulla mukaan, mutta hän voi viedä sut siihen paikalliseen pussiin. Että sä et voi eksyä, että se pussi menee suoraan siihen kylään. Ja sen kylän takana sitten on temppeli, ja sen, tai siis temppeli siinä kylässä, ja sen takana asuu sitten tämä Achan Tong. Mä voin auttaa, sanon tässä välissä, mä niin kuin näen jo, tiedät sä leffana tämän niin suoraan. Totta kai siis vuorille ja ei pääse ja näin. Joo. Jatka vaan. No, sitten mä menen sinne aamulla aikaisin ja sieltä mulle haetaan sitten se yksi munkki, joka puhuu vähän englantia. Sitten mä kerron sille mun tarinaa siinä ja se sanoo, että joo, Achan Tong on täällä, että sun pitää odottaa. No niinpä mä odotan sitten sen koko päivän. Mä tuun sinne aamulla ja sitten 10 aikaa illalla sitten ne tulee tarjoamaan mulle riisiä ja tosi tulista kasviskastiketta jossain vaiheessa. Ja mä istun siellä ja odotan. Ja sitten se tulee se munkki, että nyt Achan Tong on valmis tapaamaan sut. Ja sitten siinä on semmoinen yksi vähän hienompi pikkutalo ja sitten semmoiset pienet mökit sinne ympärille ja sitten sen piha siinä keskellä. Sitten mä avaan sen oven, se on se sama munkki. Sieltä koneesta? Kyllä. Joka oli 2 viikkoa aikaisemmin matkustanut mun kanssa. Tiedättekö, mulla tuli semmoinen fiilis, että
Oho. Niin kuin nytkin vielä menee kylmät väreet. Tuli sellainen fiilis, että jos jollakin on tarkoitus, niin tällä on. Ihan käsittä, mikä todennäköisyys. Mä rupean itkeä tietenkin ihan hysteerisesti. Ei sit tule mitään sit siitä kohtaamisesta, vaan siinä vaan. Sitten se yrittää kysyä niin kuin multa jotakin ja en mä saa sanottua mitään, mutta mä luulen, että se luki maailman kysymyksiäkin. Mä sain jäädä sinne, mutta se olisi antanut mulle yhden sen senioriopettajan, joka olisi opettanut mua, mutta mä sanoin, että ei. Mä jään sillä ehdolla, että hän opettaa. Ja hän matkusti siinä vaiheessa tosi paljon Vatikaanissa, kun se olisi halunnut tätä meditaatiotekniikkaa viedä Eurooppaan. Ja se sanoi, että mun täytyy sitten sitoutua, että jos mä haluan, että hän opettaa, niin hän on välillä pois. Että sitten kun tarkoitus on, että mä joka aamu kello 6 tapaan hänet ja vaan hänet, ja mä en saa kommunikoida kenenkään mun kanssa. Mm. Eli mulla oli 8 kieltä myöstä, eli mulla otettiin niin kuin kaikki kosmetiikka pois, ja mä en saanut lukea, enkä kirjoittaa, enkä kuulla musiikkia, enkä niin kuin, että kaikki aistiärsykkeet minimoidaan. Sitten mä annottiin sinne pieni mökki, jossa oli sen rautasänky, ja länsimäinen vessanpönttö, mutta sitä ei voitu vetää, että siihen piti niin kuin semmoisella letkulla sitten saavista kaataa niin kuin vettä. Ja sitten tuli sellainen puutarhaletku kylmää vettä suihkuna, että mä sain niin kuin asustaa siinä. Mutta mä sanoin joka tapauksessa, että mä en jää, jos ei hän mua opeta. Sitten mä allekirjoitin semmoisen paperin, että alussa fyysiset oireet pahenee ja luultavasti mulla mä tuun tosi sairaaksi, koska siinä vaiheessa mulla oli tietysti kipulääkkeet ja kaikki tämmöisiä, mä joudun jättää ne pois. Ja jos mä oon liian sairas, niin mä voin sitten mennä sairaalaan, että jos mä koen, että se niinku on liikaa. No sitten mä tietysti ilmoitin Suomeen, että nyt mua ei saa kukaan kiinnittää, kestää 6-8, mutta kirjoittakaa mulle kirjeitä, että sitten jos mä selviän, niin mä soitan sitten, kun tää on ohi. Ja niinpä se matka sitten alkoi. Varmaan aika nöyräksi vetää tuommoinen. Veti. On. Sitten kun sä oot yksin siinä, tiedätkö, kun sä et tee muuta kuin näet aamulla sen mestarin ja sitten sinä ja sinun ajatukset. Ja sitten siellä syödään niin kuin aamulla sen mestarin tapaamisen jälkeen ja sitten kello 11. Ja sen jälkeen ei syödä enää mitään, vaan saa vaan juoda. Ja tämä Miska, tämä munkki, oli mulle, se oli todellakin, siis mä olin niin, mä en ikinä ollut mikään lihava, mutta mä voin kertoa, että mä en ollut ikinä niin laihakaan kuin sen jälkeen. Mutta joka tapauksessa sitten soijakaakauta ja tällaista saa sitten, niin kuin vaan liquid sitten siitä eteenpäin. No mullahan kävi sitten niin, että mä tulin ihan järjettömän sairaaksi jo sen ensimmäisen viikon jälkeen. Että ensin on niin kuin 5 minuuttia kävelyä, 5 minuuttia istumista. Ja kävelyssä saat juurtuneena jalkapohjista siihen maahan, sitten on nostamista, liikuttamista, laskemista. Kaikki, mitä tapahtuu, on vaan tiedostamista, kuulemista, päästät irti ja palaat sun hengitykseen. Tai tuntemista ja palaat hengitykseen. Ja istumisessa se pieni hienojakoinen liike siellä sun vatsan pohjassa sisään ja ulos. Se on se sun fokus. Ja sitten taas tiedostamista, mitä on, päästään irti takaisin saman tien. Ei lähdetä seuraamaan mitään, mitä tapahtuu. Eli tietoisuus ja keskittymiskyky lähtee sitten lineaarisesti nousee ylös. Ja sen takia kaikki aistikärsykkeet on otettu pois. Ja sen takia sä vaan saat keskustella sen mestarin kanssa aamulla, joka kertaa sulle sen seuraavan vuorokauden ohjelman, mitä pitää tehdä. Ja sitten kun sä oot odottanut sen yön ja sen päivän ihan hulluna ne 7000 kysymystä, mitä sä haluat siltä kysyä. Ja sitten kun sä meet siihen aamulla, niin sun pää on tyhjä. Sitten sä oot silleen. Ja sä et muista. Ja sit sä oot niinku itkuu siinä, tiedätkö, niinku, että sulla on mahdollisuus jutella jonkun kanssa. Sitten sä rupeat vastaamaan sun kysymyksiin ilman, että sä et oot edes kysynyt. Yeah. Että kyllä se niinku jotenkin luki mua. No. Mutta sittenhän mä tietenkin tipahdin, koska mä tulin niin, mun nousi järjetön kuuma ja muuta, että mä en pystynyt sitten kävelee ja istuu. No kuka saapui paikalle taas? Musta ei ole mihinkään. Mä ajattelin, että mä en niin kuin pysty tähänkään. Ja nyt mä kuolen tänne niin kuin toiselle puolelle maailmaa ja mulla ei mitään syytä palata. Mä oon sanonut Benille heippa ja en ole ollut vanhempien kanssa missään tekemisissä. Tiedätkö, niin kuin, että se jotenkin se dramaatti siis siinä mun lähtemisessä puski päälle, että mä oon yksin toisella puolella maailmaa ja kuka ei halua kuolla yksin. Tästä on niin kuin nänkävä aikaa, kun mä oon kertonut tämän, mutta jotenkin tämä kohta aina on sellainen, että rupeaa itkettää, vaikka ei halusi itkeä. Kun sä oot, tiedätkö, kun sä et voi tehdä mitään, ja sä et edes pysty siihen, minkä takia sä oot tullut sinne tekemään, niin sä et kykene tekemään sitä. Sitten mestari sanoi mulle, että sun mieli on Suomessa. Mm. Se todella oli. Se oli mun rakkaiden luona, se oli siinä elämässä, mistä mä oon lähtenyt, ja se oli siinä ajatuksessa, että mä en siihen elämään ikinä enää palaa. Ja sitten se sanoi mulle, että sun täytyy, niin kuin, mä en saanut pois sitä mieltä, että mä olin ihan niin kuin vankina, mä olin täällä. Mä olin fyysisesti siellä, mutta mä olin henkisesti täällä.
Sitten mä pyysin, että saanko mä soittaa yhden puhelun. Ja se kysyi, miksi. Mä sitten halusin soittaa Benille, että mä halusinkin, että se odottaisi mua. Tiedätkö, että mulla oli niin kuin, että joku syy, miksi mä palaan. Ja mä sain soittaa yhden pikapuhelun. No, eihän se ollut muuta kuin semmoista itkemistä vaan sitten, että, koska mä en myöskään tiennyt, että onko se mun viimeinen puhelu jonkun kansken, että mä tunnen. Ja sitten me vaan niin kuin itkettiin molemmat ja joo, mä rakastan niin mäkin ja mä ootan ja palapala ja näin. Ja sitten niin kuin, tiedätkö, että mä sain jonkun kytköksen johonkin. Sitten mä kysyin mestarilta, että uskot sä, että mä voin oikeasti selvitä ja parantua tämän meditaation avulla? Se sanoi, että ei tässä ole mitään tekemistä uskomisen kanssa, mä tiedän. Että sun ainut este on sun mieli. Niin, että uskot sä? Nimenomaan. Ja sitten sä sanot, mutta en mä voi kävellä ja se, niin kuin, en mä voi tehdä tätä, niin kuin tätä kuuluisi tehdä, mutta sun ei kuulukaan, että... Koska mä en pystynyt tekemään, kun mä vaan makasin siinä vaiheessa. Se sanoi, että ja mulla oli ihan järjettömät kivut. Se sanoi, että sä keskityt kipuun, eli siihen tuntemiseen, päästät irti ja palaat sun hengitykseen. Ja sä keskityt niin kauan aikaa sen kivun tiedostamiseen, kun tulee päivä, että se kipu poistuu. Ja näin tapahtuu. Mä en tehnyt mitään muuta, mä makasin siellä aivan järjettömässä kunnossa, koska mä en, no, en mennä niin, mutta... Mutta sä tosiaan niin lääkitys ja kaikki tommoset oli... Mun oli pitänyt jättää kaikki pois. Ja siinä vaiheessa mä olisin voinut valita, kun mä tein sen puhelinsoiton, että mä lopetan ja mä lähden sinne sairaalaan. Mutta kun mä sain tämän yhden puhelinsoiton, ja mulla oli joku niin järjetön usko ja luotto siihen, koska siinä oli tapahtunut jo niin paljon semmoisia asioita, että se oikeasti luki mua, tämä mun opettaja. Mä en periaatteessa nosta ketään niin kuin kuruksi. Mä uskon siihen, että me olemme kaikki toinen toistemme opettajia. Mutta sillä oli taito lukea mua ilman, että mä puhuin ja kommunikoin. Niin mä luotin, se oli ainut henkilö, mihin mä luotan. Ja se sanoi mulle, että mulla on mahdollisuus. Niin mä en lähtenyt sairaalaan. Mä ajattelin mielessä, että vitsi, jos mä jonkun asian vedän loppuun mun elämässä, niin se on tämä. Vaikka mä jäisin tänne, niin mä en keskeytä tätä. Koska mä päätin, että se apina, joka huutaa mulle susta ja mihinkään, niin se tuhoutuu tässä nyt. Mä en niin kuin halua elää sen kanssa enää. Yeah. Ja sitten kun se kipu hävisi, niin mulla oli aivan järjetön. Siis kaikki muuttui. Se Nanna, joka meni sinne musta ja mihinkään, sitä ei ollut enää olemassa sen jälkeen. Mä olin niin, mä tajusin yhtäkkiä, että meillä on ihan järjetön kapasiteetti, mistä me ei puhuta. Me ei tiedetä, ja vaikka tiedettäisiin, siitä ei puhuta. Miksei meitä opeteta jo koulussa ala-asteella käyttämään? Sehän on paras työkalu koko meidän tässä elämässä. Joko meidän mieli on meidän vihollinen, tai se on meidän työkalu. Hyvä kysymys. Nimenomaan. Ja siitä muuttui kaikki. Siis se, että se kipu niin kuin hävisi, oli mulle sellainen merkki siitä, että mä teen mitä tahansa, että mä vedän tämän loppuun. No eihän se tarkoita sitä, että se helpottu. Koska sitten kun sä sukellat sisäänpäin, sä rupeat käymään niitä mielendemoneita läpi. Niin eihän se ole yhtään sen helpompaa, se on vaan täysin erilaista. No anyway, mä tein sen loppuun. Mä en lopettanut. Ja se oli varmaan ensimmäinen asia mun elämässäni, minkä mä sain loppuun. Kauan sä olit siellä lopulta? Mä olin kaiken kaikkiaan siellä 3 kuukautta, koska sillä viisumilla saa olla, turistiviisumilla sai olla 3 kuukautta siihen aikaan. Mä en tiedä, onko se muuttunut. Mulla kesti 1 kuukauden se mun. Et sit kun mä pääsin tästä kipuvaiheesta, niin mun lähti järjettömäntä vauhtia sit se. Matka, koska se oli mulle jotenkin niin iso merkki tai semmoinen näyttö siitä, että niin et jos tämä kapasiteetti on tällainen, niin mä haluan sukeltaa syvemmälle ja kohdata mitä ikinä demoneita mä joudun niin kuin kohtaamaan. Luottamusta ja uskoa myös. Niin. Oli ihan järjettömästi siinä vaiheessa. Siis ei todella muuta ollutkaan kuin rakkautta ja luottamusta. Mutta sitten kun mä jäin sinne, mä jäin auttamaan niitä. Sinne tietenkin annoin kaikki pienet roposin niin sitten heille sinne. Sitten mä jopa pyydettiin jäämään sinne nunnaksi, koska nainen, miesmunkki ei voi opettaa sitä meditaatiota naiselle, länsimaiselle naiselle samassa huoneessa. Ja sä et voi opettaa sitä, jos et sä käynyt sitä ton syvemmän kautta läpi, minkä mä kävin. Mutta mä olin 25. Ei voi ruveta nunnaksi. Minkä tyyppinen se sisäinen dialogi on ollut siinä, että minkä profiilin hahmot siinä on keskustellut? Nimenomaan. Muistatko? Kyllä mä muistan. Tietenkinhän mä olin niin kuin tosi otettu ja tosi nöyreä, siis ihan järjetön kiitollisuus, että sehän olisi ollut täysin toisenlainen elämänpolku,
jos mä olisin suostunut siihen. Mä olisin ollut matkustaa sen kanssa siellä Vatikaanissa ja katsoa, mitä se olisi tapahtunut sen jälkeen. Mutta siis hei, come on. Vielä oli vähän napanuoraa. Pikkasen oli vielä vähän semmoinen tunne, että tässä on vähän vielä niin kuin nähtävää ja koettavaa ja nautittavaa tässä elämässä. Että, sitten, siksi mä jäin sinne sitten vielä niin kauan kuin pystyin jäämään. Mutta sittenhän mä tulin tänne ajatuksella, että ha, vaikeudet on voitettu, nyt alkaa elämän flow ja kaikki ihana tulee ja elämä on mahtavaa, taivas on rajana. Vähänpä mä tiesin, mulla olikin varattu paljon enemmän näitä vastoinkäymisiä sitten matkalla niin kuin sen jälkeen, tämä oli vain yksi. Ja mä melkein sanoisin, että tämä ei edes ollut rankin. Hurjaa. Mitä mulla on ollut mun matkan varrella. Että niin kuin jotenkin, en mä tiedä, jos on näin, että me sieluina vähän päätämme asioita, mitä me tulemme tänne oppimaan. Mm. Niin pikkasen agenda on pistänyt itselleni, että vähemmälläkin olisi voinut päästä. Oletko sinä ollut kova pää, että sä oot niinku vaatinut noin hurjat, että tosiaan, että tämä oli mun mielestä jo silleen, että pariksi elämäksi ehkä, niin joo. Tuosta riittäisi tuommoista murhetta ja vastoinkäymistä. Mutta miksi sä luulet, että sit sä oot niinku tarvinnut niin paljon tuommoisia katalyyttejä? Musta sä just sanoit se tosi hienosti. Mä oon varmaan just niin kova pää. Joo. Että mua on pitänyt hakata sit niinku takaa edestä ja sivusta, että mä jotakin sit oikeasti on oivaltanut. En mä oikein keksi mitään muuta. Mä oon vaan tarvinnut näin niin kuin rankan koulun siihen, että se, että mä parannuin siitä syövästä, niin mullahan on sitten endometrioosi, joka on semmoinen kasvain kohdussa, joka on naisten sairaus ja ei tapa, mutta aiheuttaa valtavia kipuja. Mut on 6 kertaa leikattu se, joka on tietenkin mulla sitten ollut se pahin vaihtoehto, mikä voi olla se pahin versio siitä. Eli mä oon niin kuin elänyt kipujeni kanssa sinne 4-3 ikävuoteen saakka. Ja ne mun kivut ei ole ollut semmoisia mitään pieniä kipuja. Ja sitten kun mä oon leikattu niin paljon, niin mulla on tullut tosi paljon kiinnikkeitä tänne mun kehon sisälle. Että kun mä olin 38, niin mulle sanottiin, että mun nyt menee tämmöisessä anatomian järkonnaksi, mutta eikä haittaa. Älä mennä vaan. Niin, että mun suolisto on niin kiinni kohdussa ja kaikki hermot on puristuksessa sieltä välistä, että ne on kaikki niin kuin semmoista yhtä möttöä. Joten mulla oli semmoisia ihan hervottomia niin kuin hermokipuja. Ja sitten se suolisto ei päässyt tekemään sitä sen normaalia pumppausliikettä, joten se keräsi täyteen itsensä tavaraa, joten se oli koko ajan liian täys. Ja mitä silloin tapahtuu? Myrkyt. Lähtee kiertämään, joo, ja lähtee suolikalvon läpi ja tulee verenkiertoa. Oli mulla sellainen myrkytystila koko ajan päällä sitten, niin mulla oli 38, mulle sanottiin, että mua ei voida enempää leikata, koska se jokainen leikkaus tuo lisää kiinnikkeitä. Ja mun kipuja ei voida auttaa muuta kuin kipulääkkeellä, ja sitten mun piti käydä sairaalassa kerran kuukaudessa tyhjentää mun suolisto. Ja sitten mä sanoin, että mä oon 38, mä en ole 83. Että tässä on niinku mitään järkeä. Mutta sitten monta asiaa on tapahtunut siinä välissä, mutta mulla ei enää mitään näistä. Tänä päivänä? Ei mitään. Mä oon nyt täytän tänä vuonna 48. Ja mä oon terveempi kuin ikinä. Se on se kovapäinen siellä vieläkin, mutta eri kulma. Niin, kyllä. Se on just näin. Mutta niin. Tähän väliin totta kysyä, kai. Koska noin tavallaan synkronisiteetit tai just sellainen, Jung klassisesti puhuu tästä ja varmasti jokaisella enemmän tai vähemmän kokemuksia just, että se semmoinen tapahtumaketjujen jonkinlainen sattuma suma, joka ei tavallaan just käy järkeen, mutta joka on vähän semmoinen niin kuin johdatus tai näin, niin onko sulla ollut aina se, vai onko se ollut sitten jossain vaiheessa, että se on ruvennut nimenomaan luomaan sellaista uskoa tai vahvaa, että sä tartut siihen, koska mä uskon, että tai jos kuuntelee tätä aiempaakin tarinaa, niin se on ollut aika vahva driver, että sä oot seurannut sitä myös. Olen. Ja nimenomaan sillain, että tosi myös niin kuin mustavalkoisesti tavalla, että tää jää tähän tonne. Just ja, näin. Niin, osaatko sä itse niin kuin selittää, että minkä takia? Koska osalla voi olla niitä enemmän tai vähemmän, mutta sitten se vähän jää silleen niin kuin takavasemmalle ja näin, että sä oot toiminut sen pohjalta vahvasti. Että onko se aina ollut sellainen, mikä on ollut sulle semmoinen indikaattori, että tonne on pakko mennä tai se tuntuu oikealta vai miten se suhde tohon asiaan, niin kuin, miten sä näet sen? Hirveän hyvä kysymys. Mulla on ollut se aina. Onko se rebel-luonne? Mä luulen, että se rebel-luonne ei ole ehkä sitä, vaan mä luulen, että se on semmoista niin kuin syvempää tietoisuuden niin kuin ydintä. Että se on joku semmoinen yhteys. Niin kuin mä puhuin, niin kuin, että mä uskon johonkin korkeampaan, vaikka mä en usko Jumalaa. Siis
mä uskon Jumalaan, niin. Mutta mä en usko uskontoihin. Se on hieno asia, että ne on olemassa ja tietyt ihmiset tarvii tämmöisiä lokeroita, mihin ne voi niinku samastua ja siihen tulee se ryhmä ja kaikki muut vastaavaa, mutta se ei niinku mulla ole koskaan ollut se. Mutta mä uskon siihen, että elämä on paras opettaja ja mä oon uskonut siihen, että tämä on koulu, myös tämä elämä. Että niin kuin mun mestari sanoi mulle hyvin, että sä voit lukea tuhansia kirjoja, mutta ne on niin kauan tyhjiä sanoja ennen kuin sä oot elänyt ne todeksi. Kokemuksen kautta. Tekeminen ajattelun korkein muoto. Se on just näin. Ja sitten jotenkin silloin 95, niin mulla oli silloin jo semmoinen ajatus, että, tai tuli semmoinen vahva tunne, että joku päivä mun pitää kirjoittaa tästä kirjaa. Mutta sitten se oli mut hirveän vahvasti myös ajatus, että mut sitä ennen tapahtuu vielä tosi paljon niin kuin asioita. Että et jos tavallaan sitten mulla tulee niinku semmoinen, että mulla tulee joku vahva ajatus tai intuitio tai joku tämmöistä, mä heitän sen vähän niinku tonne noin, tuommoiseen elämän virtaan. Ja sitten mä katson, että rupeeko se bouncea mulle takaisin erilaisena, niinku, että mä löydän jonkun lehden, missä puhutaan just jostakin asiasta tai joku ihminen mainitsee mulle jostain. Esimerkiksi mun Taimaan niinku reissu, miten se tapahtui, oli just tällainen. Mm. Että miksi mä en lähtenytkään Eurooppaan, niin en mä sitten pystynytkään bilettää, olisin mä silti voinut lähteä juhliin. Ja pitää railakkaan loppuelämän. Mutta miksi me sitten kuitenkin päädyin lähteä Taimaaseen? Niinku, niin tämä on niinku ehkä semmoinen, että joku sellainen vahva luotto semmoiseen, että et meitä ohjataan, jos me ollaan hereillä. Kutsutko sitä synkronisiteetiksi vai mikä olisi tuommoinen, että tavallaan tulee niitä leivän murusia, jotka sitten johdattaisi meidät siihen optimaaliseen suuntaan? Niin, mutta sitten tässä on vielä mielenkiintoista se, että kun mä en usko, että on oikeaa ja väärää. Että mä en usko siihenkään. Et mä en usko, että voi tehdä väärää valintaa. Että mä uskon, että me loppukädessä joka tapauksessa päädytään sinne, minne meidän kuuluu päätyä. Että vaikka mulla nyt olisi tästä ne kaksi vaihtoehtoa ja sanotaan nyt vaikka, että tämä olisi se helpompi tie ja mä valitsen tämän, niin sitten mä teen ehkä pikku isomman polun, mutta mä päädyn kuitenkin jatkaa matkaa sinne, mihin mun kuuluukin päätyä jatkamaan matkaa. Joka on mun mielestä tuo semmoista armollisuutta siihen, että jos ei ole oikeaa ja väärää, niin mä voin valita ja jokaisesta valinnasta mä voin vaan oppia. Että onko mä tehnyt sitten niinku paljon vääriä valintoja? Varmaa jonkun mielestä, mutta omasta mielestäni en. Että vaikka sitten moni asia on saattanutkin mennä aika pahasti niinku pieleen. Esimerkiksi semmoinen asia, että kaikkihan haluaa jossakin vaiheessa perustaa perheen. No mä palaan ehkä vähän tuohon Taimaaseen sitten, koska sitten mä päädyin Japaniin. Mä lähdin opiskelemaan sinne terapeutiksi. Se on välissä vielä. Ja sitten mä tulin takaisin ja mä halusin, että mä haluan musabisnekseen. Että mä haluan ehdottomasti musiikkibisnekseen, koska mä käynyt musiikkilukion ja meidän perheessä on tosi vahvasti musiikki näin. Ja sitten se mun poikaystävä, kenen kanssa oltiin kihloissa, joka sitten odotti mua, niin oli myös muusikko, jotenkin mä pääsin niinku tutustumaan vähän sitten alan ihmisiin ja näin. Ja mä ajattelin, että vitsi, se on niin mielenkiintoinen ala luova ja rakkaudesta musiikkiin ja kaikkea. Ja sitten voi ystävä sanoa, että hei, se on mitään mahdollista päästä musabisneksiin, että sä oot käynyt mitään kouluja. Mä sanoin, on mulla, että mä haluan sinne. Ja sitten mä niinku jotenkin tiedän, että sä heitin sen tuonne universumille, että jos sillä on tarkoitus ja se palvelee mun elämää, niin se tulee tapahtumaan. No niin kävi. Universal Music avasi toimiston ja ne kasvain haki alalla ei ennen olleita ihmisiä. Ja sitten niiden toimitusjohtaja sillä aikaa sit soitti Benille, että se Nanna on sellainen vähän ulospäin suuntautunut, että olisiko se, että hän kerää erilaisia ihmisiä haastatteluihin. Että olisiko se kiinnostunut tulemaan. Mä olin siinä vaiheessa Japanissa. Ja. Sitten mä olin silleen, yes! Mä haluan ehdottomasti mennä haastatteluun. Niin kuin, että, ja sitten mä sanoin ihan suoraan, ei mulla ole tämmöistä kokemusta, mutta mä en pelkää oppia. Mulla on hirveän nälkä oppia uutta. Ja sitten jotenkin Kertti tykästyi muuhun ja sitten se palkkasi mut. Ja sitten niinku lähti siitä sit se niinku musamaailma tekeminen, että et mä oon jotenkin sitä mieltä, että me voidaan tehdä niin paljon erilaisia asioita tässä elämässä. Ei tarvi rajata itsesi vaan siihen, mitä sä oot ehkä opiskellut. Nyt mä lähden taas, mun pitää sellainen tapa, että mä lähden tosi kauas, mä saatan poikita siitä, missä mä oon puhumassa, että voitte tuoda mut takaisin raiteille. Mutta niinku tavallaan, että mä sanon, että on monta elämää ollut, niin kellä vaan voi olla monta elämää. Mutta se ei tarkoita sitä, että on huono elämä, jos on yhdessä ammatissa 37 vuotta tai 57 vuotta. Musta se on tosi ihailtavaa. Mutta selkeästi ehkä se mun kovapäisyys tai repelyys oli sitten semmoinen, että jos mä alan jossain kokea olevani hyvä tai että mä niinku osaan siinä asiassa, niin mulla on nälkä kasvaa. Tiedätkö, että mulla on niinku ehkä pahin ajatus semmoinen, että mä oon jossain, jossa mä en kasva. Vaan mulla on niin kuin hirveä tarve mennä eteenpäin. Ja se varmaan juontaa tuolta sieltä, ihan sieltä Taimaan saakka. Että se on jotenkin määrittänyt sit sen, että nyt niin kuin pitää oppia uutta. Että jos mä jään tähän, niin mä niin kuin mun niin kuin olemus menee näin. Kun mun pitäisi koko ajan tehdä enemmän työtä, ollakseni enemmän näin.
Ja vaan koko ajan kuoria itseäni enemmän, olla yhtä aikaa epämukavuusalueella ja mukavuusalueella, että mä kasvan ihmisenä pelkoja kohti ja enemmän uskallan vaan levittää siipeni, vaikka kuinka pelottaisi. Kohta hei, haluan, että siirrytään, nämä on niin mielenkiintoisia juttuja, niin Intian ihmeisiin, koska se on niin vastakohtaisuuksien maa, että pikku tiisereitä saanut sieltä. Ennen sitä kuitenkin, niin mitä sä koet, että mikä oli tämän musa-business niin kuin hetken niin rooli tai tarkoitus tavallaan sun elämästä? Mikä, osaatko sä siihen jotenkin, että mitä se toi tavallaan, minkälaisia oivalluksia? Mä vastaan sulle, koska tähän tulee vastaus siihen sun kysymykseen, miksi sä kysyt aikaisemmin. Niin mulla on ihan selkeästi ollut semmoinen, että se on aina ihmisten auttaminen. Se on ihan sama, miten mä teen ja missä roolissa mä oon missäkin duunissa, niin mä päädyn tekemään sitä siinä roolissa ja laajemmin sen roolin ulkopuolella. Se on selkeästi ollut mulla niinku semmoinen. Ja musa-business tuli just niin, että mä menin ensin Emille tekemään kansainvälisiä artisteja. Sitten mä aika pian oivalsin, että kaikki tulee valmiina pakenttina ja sitten sä teet vaan niinku sen promoon, jos artisti tulee tänne käymään ja sitten sä niinku teet sen markkinoinnin ja näin. Et sä et pääse niinku oikeastaan auttaa sitä artistia olemaan vahvemmin se ihminen, mikä sen kuuluisi olla. Ja sitten Emillä niin tuotantopäällikkö sitten näytti mulle esimerkiksi yhden artistin kuvaa. Ne oli ottanut semmoiset sormikiharat, tämmöinen niin kuin Suomen luonto, lato, heinäpelto, kukkamekko. Että onko hyviä kuvia, mä on, mutta en tiedä yhtään, kuka tämä nainen on ja millaista musiikkia se laulaa. Sitten mulla seuraavan kerran esiteltiin semmoinen sinkun kanssa, missä oli hiekkarannalla nainen näin vähän tukkahiekassa ja se makasi siinä tälleen näin, että onko se hienoja. Mä no ei mä ehkä hirveästi tykkää, mutta mä en myöskään tiedä, millaista musaa toi laulaa. TV2 taltioiti iskemäkaalaa silloin Emille. Istuttiin Tampere-talolla ja katsottiin tätä, istui Vempo vieressä, joka oli silloin markkinointijohtajana ja sen lavalle tulee semmoinen mustaan tiukkaan mekkoon, semmoiset hillittämät korkkarit. Tumma meikki tukka takana, sellainen nainen, ja sitten mä sanoin, wow, että niin sain aina jonkun uuden artistin. Se oli se sama. Yeah. Se oli se sama, minkä mä nämä kolme mielikuvaa teille äsken kerroin. Sitten mä sanoin Vempelä, että toi varmaan myy. Se sanoi, että ei niin, että me ei niin tajuta, että se on tosi hyvällä olemassa. Mä voin kertoa miksi. Et jos ei se itse tiedä, kuka se on ja miten se ilmentää itseään, miten ikinä kukaan voi löytää sen. Se sanoi, että anna mulle joku keissi. Sitten mitä sä tarkoitat? Että anna mulle joku keissi, kotimainen artisti, niin mä kerron sulle. Mä uskon vahvasti siihen, että meillä on kaikilla vahva sisäinen maailma. Tai sitten voi olla, että sun sisäinen maailma ei ole vielä kehittynyt niin vahvaksi. Mutta jos mietitään artistia, ihminen, joka tekee vaikka omat kappaleet, säveltää ja sanottaa, silloin täytyy olla tosi vahva sisäinen maailma. Mutta voi olla, että sä et vielä ulkoisesti ilmennä itseäsi, että sä tuot sen sun sisäisen maailman, että se sisäinen ja ulkoinen kohtaa sillä sun pukeutumisellasi. Että se sun persona niin kuin tavallaan säteilee sinuna. Ja näin on hirveän monta kertaa. Sitten jos sä musamaailmassa palkkaat jonkun ulkopuolisen ihmisen, joka stailaa sut ilman, että se oikeastaan tapaa sua ja perehtyy yhtään, kuka persoona sä oot ja mikä sun mielen maailma ja tarina on. Kenestä vaan voi tehdä mahtavia kuvia. Mutta sitten minä faniina, kun mä näen sut sunnuntaina, kun sä oot kahvilla, sä oot 100% erinäköinen. Tai mä tuun sun keikalle ja sä oot taas ihan erinäköinen. Niin sä et ole välttämättä uskottava siinä. Mutta eikö se ole aika paljon tota kuitenkin? Ei se enää pitäisi olla sitä mun mielestä niin paljon. Se voi olla sitäkin. Se varmaan vähän riippuu, miten sitä tehdään. Varmaan se on kumpaakin, mutta mä uskon, että nimenomaan se loppukäyttäjä tai kuluttaja tai kuuntelija, niin se tunnistaa sen. Se nimenomaan kantaa aina sitä niin kuin chippitiedostoa, että tuleeko tämä niin kuin läpi koko matkalta. Just näin. Vai onko siinä niin kuin jotain, mä aina käytän termiä metaviesti, että siinä on vähän niin kuin useampi viesti päällekkäin. Eli kyllä ihmiset tunnistaa sen tarkoitusperän, sen intention, että jos sä laitat sinne Instagramiin sen jonkun viestin vähän sillain, niin kuin, että siitä näkyy läpi ne kaikki leijerit, mitä sä oot oikeasti halunnut näyttää sillä vähän sillä, että näkyykin kello tai pylly tai jotain, ja yrität naamioida sen. Tämähän on se meidän kulttuuri, että me yritetään parhaamme mukaan laittaa niitä PR-leijereitä asioiden väliin, koska se on tavallaan se meidän emotionaalinen suoja juttu sisäänpäin. Ja sitten taas, jos sä oot karsinut itsesi niin kuin sisäisesti alasti, niin ihmiset tunnistaa sen. Ja tietyllä lailla silloin se merkitys just kaiken ulkoisen jutunkin niin kuin vähenee, koska silloin sä tuut joka tapauksessa läpi. Mutta jos sä tuet näitä kaikkia kerroksia vaikka artistina, niin sit luodaan niin kuin sheniä. Se on just noin erittäin hyvin sanottu, mulle tarvitsee selittää uudelleen. Eli mitä me tehdään näillä leijereillä, niin me peitetään sitä meidän autenttista
itseämme, mikä tarkoitus meidän olisi tuoda esille. Mm. Niin se, mitä mä autoin sitten artisteja, mitä mä rupesin tekemään sitten, mitä sitten siirryin PMKlle tekemään pelkästään kotimaisia, oli just se, että mä autan sua löytämään sut, myös ulkoisesti. Ja sitten mä niinku pureudun siihen, kuka sä oot, että mä löydän sen lokaation, missä me kuvataan sut, joka vahvistaa vielä sitä sun tarinaa, mikä sä olet. Psykologiaa myös. No se on myös sitä. Sitten se on semmoista niinku ehkä henkisen kasvun niinku auttamista, semmoista vähän niin kuin, että et mä sysään sua sinne, mutta tietenkin sä teet sen matkan itse, mutta mä autan sua, niin kun, että sä rupeat vahvemmin juurtumaan ja olemaan just se, mikä sä oot, ilman että sul on näitä roolileijereitä siinä. Koska siitä se syntyy se karisma. Koska nykypäivänä jo silloin, kun mä olin musabisneksessä, niin maailma muuttui. Musiikkia ostettiin myös ulkoisen olemuksen perusteella, ei pelkästään musiikin vuoksi, mitä mä oon sitä itse nuorena kuunnellut. Mulla oli Samantha Foxin juliste seinällä. Mä ymmärrän. Oliko muuten muita? Oliko muita? Oli juuri siellä sitten niin Iron Maidenit ja muut tietysti, mutta se oli kunnia paikalla. No mutta tämä oli selkeästi niin kuin se, niin sano vaan, sulla ei, oli. Mulla oli muutama jatkokysymys tähän asiaan. Ei mennä nyt sinne. Pysytään asiassa. Toki oli asia. Niin, mutta joka tapauksessa se oli selkeästi se, niin kuin sen musan. Ja sitten mä rupesin miettimään, miksi mä siirryin sitten mainosalalle. Mä mietin, että samalla tavallahan siellä autetaan yrityksiä, joissa on ihmisiä. Että jos niin kun sen yrityksen sisällä oleva ihminen ja me voidaan auttaa sua menestymään sun työssäsi ja viemään sun yritystä ja auttaa sitä menestymään, niin se on vaan ihan sama ajatus, mutta tietenkin eri tapa toimia. Niin, mä oon ehkä tosta vähän eri mieltä, mutta se voi nähdä noin, ainakin niin kuin myydä sen itsellensä. Niin, riippuu tietysti, että ketä sä markkinoit, että, koska sitten niin, kuluttaja tai kokia tai kuka ikinä, niin sitten on siellä kuitenkin pikkuhypnoosipäissä ostamassa jotain tuotetta, että eikö se ole siinä se. Joo, loppu. No jos tuolle markkinointipuolelle lähdetään, niin mä oon ihan samaa mieltä. Mä en tarkoita sitä siinä, vaan mä tarkoitan siinä ihminen ihmiselle, kun sulla on asiakas. Kyllä, kyllä. Ja mun mielestä ala kuin ala on palveluala. Niin mä puhun niin kuin enemmän siitä kuin nyt ehkä sitten siitä. Ja sitten se, että tekeekö se yritys arvopohjalla vai eikö tee, niin voi aina olla se, joka herättää miettimään, että millä arvopohjalla toimitaan. Että se olisi hyvä olla jotenkin määritelty ja sitten siitä lähteä tekemään niitä viestintä ja markkinointia. Ja kaikki yritykset ei tietenkään sitä tee, vaikka heillä on arvopohja, mutta ei he elä sitä arvopohjaa, mitä he ovat nettisivuilla. Haluan haluta. Haluan haluta. Mulla siksi se oli niin vahva statementti tuohon, kun itse markkinoinnissa ollut viimeinen oravaan pyörätyö ja olin aika hyväkin siinä. Ja sitten menin kerran kaverin kanssa syömään taikasieniä ja sitten mä jotenkin näin koko sen kuvan, että mitä mä teen isossa kuvassa, joka oli niin ahdistava päiväni niin murmelina tyyppinen, siis luuppi ja vaan, että tavallaan autan jengiä hypnotisoitumaan ja ostamaan tavaroa, mitä ne ei tarvii. Ja se oli niin vahva se ahdistus, mikä siitä tuli, että pari kuukautta sen jälkeen niin mä sanoin itteni irti. Mulle tulee tavallaan yhtenevänä tekijänä noissa kaikissa just se tarina, narratiivi. Että jos sä ensinnäkin siihen synkronisiteetti asiaankin, niin mulle kiinnostava elementti on se, että mä koen, että sulla on ollut selkeä tarina kuitenkin koko ajan. Että miten sä vähän niin kuin näet sisäisesti sen storin. Ja se luo nimenomaan ne niin kuin vahvat, että nyt mennään tänne suuntaan, vaikka se olisi järkeä tavallaan, mutta se tarina luo. Ja samaa tietenkin nimenomaan ihmisten kanssakin, että jos sä autat artistia tai yritystä kertomaan sen tarinan, niin se tarina on nimenomaan kompleksisempi kommunikaation muoto, joka ei ole vaan nimenomaan sillain irrallisia palasia, mistä sä just kuvasit, että jos joku tekee sen designin ja toinen tekee visuaalisen ilmeen, joku tekee pukeutumisen näin, niin se on tilkkutäkki. Mutta jos siinä on yhtäläinen tarina, niin ne amplifioi, ne tukee toisiaan ja sitten siinä tulee niin kuin 1+1=3 tai 17. Ja toi on kiinnostava ajatustapa mun mielestä, koska se nimenomaan luo arvoa periaatteessa tilanteeseen kuin tilanteeseen. Sä pyrit näkemään, mitkä on niitä palasia, mitkä voidaan laittaa yhteen. Onko tällä hetkellä, mä hyppään pikkasen jo, luon lipu jonnekin lähemmäs nykyhetkeen, niin mihin se auttaminen tällä hetkellä linkittyy, koska mä näen, että toi on sellainen kertaantuva palanen, niin onko joku, missä sä laitat palasia yhteen ja luot arvoa ihmisille, niin
hypätään Thaimaasta, jätetään se Intia siihen väliin, niin hetkeksi nykyhetkeen ja sitten tullaan takaisin? Hirmu hyvä kysymys, koska mä uskon kuitenkin siihen, että mitä enemmän tätä itseään tässä kuorii ja mitä enemmän sitä putsaa, että jos mulla on ollut sellaisia tiettyjä ajatuksia, niin kuin manifestoinut, tiedätkö, se musabisnes tai nyt jotakin tällaista, ja sitten jossakin vaiheessa elämä onkin tuonut sen sitten ja sitten on siitä lähdetty oppimaan ja opiskelemaan sitä. Nyt mä jotenkin koen, että se on niin kuin vanhaa elämää, tiedätkö, että nyt niin kuin, että periaatteessa nyt mulla on niin kuin täysin puhdas paperi. Et mä tiesin, että mun piti palata Suomeen tekemään mitä, en tiennyt. Enkä lähtenyt edes niin kuin määrittää hirveästi sitä suuntaa, koska mä jotenkin halusin heittäytyä nyt niin kuin vielä vahvemmin kuin ikinä, koska toi Intia kuitenkin muutti kaiken niin radikaalisti, niin semmoiseen ajatukseen, että katsotaan mihin tämä elämä mua nyt vie, on niin kuin tavallaan se mun nyt just tämä hetki. Että, ja tämä on vähän pelottavaa. Käsikirjoittajan paikalta enemmän katselijaksi. Joo. Että ja vaikka mä en ole tavallaan, olen osittain ollut käsikirjoittaja, mutta osittain myös katselija. Hyvinkin vahvasti tietyissä jutuissa ja valinnoissa, mutta nyt hyvin vähän käsikirjoittaja. Mulla on sellaisia tiettyjä ajatuksia, että mä tiesin, että mun piti kirjoittaa toi kirja. Ja sen mä tein. Mutta sitten tavallaan se kirjankin, niin kun, että onko mä sitä hirveästi markkinoinut, en. Koska mä jotenkin, mulla oli niin vahva fiilis siitä, että mä oon tehnyt sen oman osuuteni, mun piti kirjoittaa sen Nannan tarina. Että joku toinen voi sitä lukea sen reflektoida sitä omaa tarinaa, koska kaikkien tarinat on yhtä tärkeitä. Mm. Ja kaikkien meidän tarinoista voisi kirjoittaa kirjan. Mun tarina, vaikka siellä on tapahtunut rankkoja juttuja, niin ei ole mitenkään spesiaali tai poikkeava tai ainutlaatuinen. Koska me ollaan kaikki ainutlaatuisia. Ei ole toista samanlaista kuin me kolme tässä. Snowflakes. Niin. Se on musta jotenkin ihan järjettömän mielenkiintoista. Mm. Niin sitten jotenkin se, että jos jotain on tässä halunnut kirjoittaa tarinaa, niin on se, että mä haluan olla onnellinen. Ja just nyt tällä hetkellä mä oon onnellinen. Ja selkeästi sulla on kuitenkin luottamus siihen, että vaikka sanoitkin, että on, saattaa olla aika jännittävää se, että vähän turistina ja siinä flowssa menee, niin kuitenkin selkeästi se sitten peilaantuu nimenomaan tuommoisena rauhana ja onnena. Niin, se on joku sellainen, että kyllähän mä tietysti olen käynyt puhumassa tuohon kirjaan liittyen ja mua hirveästi kiinnostaisi tehdä kaikkea, jos mä niin kuin levitän tähän kaikkeen. Mä voisin vaikka mitä ruveta touhumaan ja voisin niin kuin kauhean innoissaan kaikesta, mutta silti mulla on jotenkin semmoinen olo, että mun täytyy nyt vähän tässä vielä, että jos mä liikaa määritän nyt sen tarinan luomisen kautta johonkin, niin jotain voi jäädä huomaamatta. Ja nyt mä en halua liikaa määrittää sitä, koska se voi olla tosi vahva se energia, sit, kun sä rupeat määrittämään jotain. Vaan mä haluan niin kuin antaa mahdollisuuden sellaisen asian, mitä mä en osaa nyt yhtään ajatella. Niin voi saattaa tulla mun eteen yhtäkkiä, joka on just se, mitä piti tapahtua. Mutta jos mä olisin liikaa määrittänyt, niin mä en näkisi sitä. Kyllä. Ja toi on ehkä se, että moni puhuu ehkä enemmän siitäkin, että älä pyri onnellisuuteen, vaan pyri merkityksellisyyteen. Just näin. Ja silloin me luodaan nimenomaan sen sisäisen narratiivin kautta sitä niin, että okei, nyt mulla on tällaisia ajatuksia mun tässä ajatuskuplassa. Ja sitten me ruvetaan niiden lasien kautta totta kai näkemään, niin kun, että vaikka joka päivä meille tulisi miljoona ja miljoona datapistettä ja näin, niin me ei nähdä niitä synkronisiteetteja, me ei nähdä niitä yhteyksiä, vaikka niitä yhteyksiä olisi kuinka paljon, koska ne on meille merkityksellisiä. Ja tämäkin on tavallaan hauskaa myös sellainen, että tänään tämä oli todella niin kuin kiinnostava yhteys, vaikka niitä yhteyksiä olisi paljon, niin se ei ollut sulle merkityksellistä. Ja law of attractionit ja näin, niin on vähän niin kuin pinnallisia versioita siitä, että sä alat kiinnittää huomiota eri asioihin ja näin. Mutta mun mielestä moni oppii ehkä sen matkan aikana just sitä, että okei, sun mielellä on tiettyjä ominaisuuksia ja sä käsikirjoitat sillä nimenomaan tietynlaista matkaa. Mutta mua kiinnostaa paljon nimenomaan toi tietty leikkauspiste, mihin varmasti moni törmää ennemmin tai myöhemmin, että minkä verran, jos sä sanoit, että me tavallaan luodaan todellisuutta, mutta sitten on myös jonkinlainen korkeampi tietoisuus tai voisiko sanoa ennalta määritellympi tai deterministisempi niin kuin malli, niin miten sä laitat noin niin kuin omassa elämässä nippuun? Minkä verran meillä on tavallaan mahdollista vaikuttaa ja minkä verran tulee taas jostain oman kontrollin ulkopuolelta?
Mulla se hirmu hienosti kiteytyi tuohon sen, että on tietty vaihe, jolloin nimenomaan me ollaan tietyssä energiavaiheessa, jos me niin kuin manifestoidaan ja me kiinnitetään huomiota niihin tiettyihin pisteisiin ja me lähdetään niiden tarinoiden kanssa vahvistamaan niitä sillä energialla, että ne asiat lähtee tapahtumaan tai näin. Mutta mun mielestä vielä hienompaa on se, että sulla ei ole enää tarvetta tehdä yhtään niitä pisteitä, vaan sä löydät sen tavan elää semmoisesta tietoisesta läsnäolosta, koska loppukädessä tämä hetki määrittää tämän seuraavan hetken. Ja mitä mä oon niin kuin oppinut näiden kaikkien mun kokemusten kautta ja näiden rankkojen juttujen kautta, että mä voisin katkeroitua miljoonasta eri syystä montakin kertaa ja mulla oli hirveä elämä. Ei mulla ole ihan mahtava elämä. Mä oon pitänyt kaputtaa päähän ja flyykeliä on heitetty, ei ole enää halkoja, vaan niitä on tullut enemmän kuin tarpeeksi. Mutta mulla on ollut aina sellainen ajatus, että mitä mä voin oppia tästä? Voinko mä työstää tämän niin, että tämä kääntyy mun vahvuudeksi? Vai kääntyykö tämä mun taakaksi ja esteeksi mun elämälle? Ja nyt kun on niin paljon tuota matkaa menty, nyt mä oon löytänyt sellaisen tavan olla itsessäni ja ehkä mä oon kuorinut itseäni tässä matkan varrella. Mehän kuoritaan loppuelämään, me ikinä valmiit ollaan, eihän siitä niin kuin ole kyse. Mutta just nyt tänään ja tässä vaiheessa elämää mä oon siinä vaiheessa, että mulla ei ole tarve enää tähän niin paljon, vaan mä oon enemmän tässä. Toi sanottu ainakin itselle sen, että yksi klassinen meditaatioharjoitekin on vaan kysyä sitä kysymystä, että kuka kokee. Juuri näin. Sitten jos ei ole enää tavallaan se persona tai mieli tai joku identiteettirakenne, johon se linkittyy se tarina, vaan se vähän niin kuin sulaa kauemmas, joka saattaa jonkun psykedeellisen kokemuksen alla esimerkiksi olla tuttu tunne, vaan että se niin kuin tavallaan ei ole enää se joku piste tuolla silmien takana, että minä koen tätä ja näin poispäin, vaan se tulee niin kuin sulavampaan tilaan tai laajempaan tilaan, niin silloin se ehkä muuttuu just enemmän sitä käsikirjoittamisesta nimenomaan siihen, että sun identiteetti ei ole jossain yhdessä pisteessä, vaan se liikkuu enemmän siinä verkossa, tanssii jonkinlaisessa elämän verkossa ketterämmin. Ja tämä on kiinnostava vaan just tähän pohjakysymykseenkin ajatellen, että miten sä näet silloin sen niin kuin kokijan tai sen, että onko se sitten, että meillä ei periaatteessa ole mitään vaikutusta siihen, mikä tapahtuu siinä datavirrassa tai jossain, vai jonkinlaista tanssia, että välillä me tullaan enemmän tähän ja sitten mulla on kakkahätä ja tarvii seksiä ja näin vai. Hyvät kaksi asiaa. Joo, no siis halusin kakkaa, mutta tavallaan niin kuin just sen, että tämähän on tietenkin klassinen ajatus, että meillä on just monta kerrosta. Osa on primitiivisempää, osa meidän niin kuin vahvasti biologian kovalevyllä ja osa on taas näitä hienovaraisempia tasoja ja näin. Mutta että miten sä sanot sitten on tässä ajassa, koska tuskin se on niin kuin koko ajan vaan jossain, vaan se vaihtelee näiden tasojen välillä, niin vielä palatakseni. Puhutteko te nyt kohtalosta? Mä putosin jo ajat sitten. Joo, ei siis vähän niin kuin tähän kohtaloon just, että jos... Et sä oot punonut yhtään, sä oot ihan messissä mukana. Jos alussa lähdettiin siitä, että just kaikella on tarkoitus ja näin poispäin, niin että lähinnä tämä, että minkä verran meillä on vaikutus, niin kuin mahdollisuus vaikuttaa ja minkä verran on sitä, mitä tapahtuu. Ja sitten me jälkeenpäin katsotaan, että tällä oli tavallaan jonkinlainen syy. Mä uskon aina kultaiseen keskitieen. Mä en usko hörhöilyyn. Mä aina niin kuin vahvasti sitä mieltä, että vaikka mä pidän itseäni henkisenä ja mä uskon, että on kaksi maailmaa, jotka on vahvasti tässä lomittain ja se on mahdollisuus aueta molemmille. Mutta mä oon aina uskonut korkareihin ja huulikiiltoon ja kynsilakkaa. Tiedätkö, niin kuin... Pyhän kolminaisuus. Kova kiteytys. Mä oon 18 vuotta joogannut ja muistan silloin alkuvaiheessa, kun mulle yhden joogasalin pukuhuoneessa, kun mä olin menossa töihin ja laitoin ripsiväriä, niin mulle tultiin kommunikoimaan, että sä oot vielä tuossa vaiheessa. Mä oon edelleen tässä ripsivärivaiheessa, tää ei koskaan lähde pois. Et mä en usko siihen, että niin kun henkisyys tai joku tämmöinen tietoisempi läsnäolon hakeminen tai mitä me nyt voidaankaan kutsua, just hienosti äsken kuvailit, niin se ei tarkoita sitä, että tukkaa ei tarvitse pestä ja niin kun ryysyläisenä kävellä. Et me ollaan synnytty tähän elämään. Ja mun mielestä niin kun meidän isoin asia, mikä meidän pitäisi oivaltaa, on se, että onpa sulla mitä tahansa elämässäsi tänään, tässä,
tässä fyysisessä olemuksessasi, mitä sulla näitä tapahtumia on, on just hyvä tänään. Suuri osa ihmisistä elää siellä jossain, sitten kun tämä pienten lasten vaihe menee ohi, tai mä saan paremman duunin, tai loppuu tämä hirveän nukkumattomuusvaihe, tai jotakin, tai mä laihdun, tai meillä on se isompi koti, kun me ei mahuta tähän, tai whatever, sulla on aina niin kuin 1000 syytä, ja se elämä odottaa siellä jossain. Tai sitten ne 1000 syytä, miksi on tapahtunut jotain, mikä on ollut niin rankkaa, joka ei nyt päästä mua olemaan onnellinen. Niin onpa se sitten tämä, mitä toistamatta yhtään, mitä äsken sanoit, niin kumpi? Se on molemmat koko ajan tasapainossa. Että ei pidä unohtaa, ja mä oon tuonut sen niin kuin semmoiseen elämän arkeen. Arki on juhlaa, mä tiedän niin kuin maailman koronita, mutta oikeasti ei todellakaan ole. Siis se, että sä aamulla heräät, ensinnäkin sä oot hengissä, sä oot terve, niin mun lähtee niin kuin hillitön kiitollisuuslitania. Ja sitten niin kuin, eikö aina sanota sitä, että pitäisi jopa Raamatussa, sanotaan vaikka sitä, niin kuin, haluaisi sen kummemmin niin kuin, nyt tähän ottaa mukaan, mutta tämä lapsen kaltaisuus, niin kuin tavallaan semmoinen, tietsä, että mä jotenkin, mä huomaan sen, mitä onnellisempi mä vohotan pienistä asioista, se, että mä paahdan ne tietyt niin kuin kahvipavut ja mä jauhan ne aamulla ja mä teen ne sillä mun mutterilla ja mä leivon sen gluteenittoman leivän ja sitten mä paan siihen aina ne samat kurkut ja sen juuston ja sitten se porkkana mehu ja tietsä, niin kuin ne rutiinit siinä arjessa, mä teen niistä rutiineista juhlaa. Että mä syön, koska mulla on vaan tää yksi keho, tää on mun temppeli, mä oon joutunut käymään tän kanssa läpi niin rankoja juttuja, että mä haluan, että tää voi hyvin, koska kun tää voi hyvin, niin mun on hyvä asua tässä. Niin sit mä niinku, mut mä en nipota, mä en vedä niinku äärilaitoihin mitään. Ja sitten mä voin ottaa niitä tietoisuuden hetkiä eri tavalla. Se ei tarkoita, että sit mä levitoin siellä sen 7 tuntia päivässä lootuksessa. Voin mä niinkin tehdä, mutta se ei tarkoita sitä. Se tarkoittaa sitä, että mä voin siinä aamukahvin hetkessä pysähtyä tuijottaa sinne maisemaa ja niitä puita siinä tai sitä mun tulppaani kimppua siinä. Ja mä otan niitä syviä hengityksiä ja mä tuon itseni läsnä siihen hetkeen. Siihen hetkeen, missä mä silloinkin oon. Ja sillä tavalla mun mielestä niin kuin nämä kaksi maailmaa koko ajan hengittää. Yhdessä. Ja silloin tavallaan tulee se onnellisuus siitä, että mun ei tarvitse tästä nyt pyrkiä johonkin voidakseni olla jotakin, vaan tämä hetki just tässä, vaikka mulla olisi mikä stressi tuossa tai muuta, mutta se selviää. Nyt on kaikki hyvin just nyt. Toi on ollut semmoinen, mä sanon äkkiä tässä välissä, mitä itselle joutunut ihan järjettömästi opettamaan tai sitä, että miten, että kun tulee niitä kuoppia tai kohtalon jobeja, puun takaa tai mitä ikinä, niin silloin toki niin kuin helposti vaipuu siellä mielentasolla, just niin kuin tuolla sanoi, että ei ole surua ilman surullista tarinaa tyyppisesti, että kun sä lähdet rakentaa sitä, niin mutta just tuommoinen niin kuin ajatus, että aina sitten kuitenkin, vaikka miltä näyttänyt tai vaikuttanut tai ahdistanut tai miettinyt, niin aina sieltä on selvinnyt ja sitten kuitenkin jotenkin entistä ehompana ja jälkikäteen tosi kiitollisena, niin tuommoinenkin luo jotenkin sitä niin kuin luottamusta ja jotenkin semmoista niin kuin iloisempaa navigointia niin sitten niiden murheiden keskellä. Ja sitten jotenkin se, että sit kun se on ohi, niin ei kannata velloa siellä. Että mä, en niin kuin, mä en jää sinne historiaan. Mä en sit katso sinne. Niinpä. Se on historiaa. Ottaa sieltä sen, mitä sieltä on tavallaan tarkoitettu otettavaksi ja sitten päästään irti. Ja miten nopeammin sukellat siinä tilanteessa sinne? Et mulla on aina jotenkin ollut semmoinen pohjamutia myöten, että okei, nyt on joku hevitilanne ja näin, että nyt mä sukellan niin kauan aikaa, että mä en tavallaan panttaa niitä mun tunteita, mitä siihen liittyy. Mä kerron esimerkiksi yhden asian, minkä mä kans koin. Me yritettiin lasta mun aikaisemmassa elämässä monta vuotta, mitään ei tapahtunut, koska endometriosis periaatteessa aiheuttaa lapsettomuutta, mutta mulle sanottiin, että se on kuitenkin ehkä mahdollista. Ja koska mä olin sitten, mun syöpäarvot yhtäkkiä nousi taas pilviin, ne piti olla 35, ne oli 440, mustahan tuli taas mielenkiintoinen tutkimuskohde, että missä se syöpä on. Mä 10 kuukautta pomputeltiin ja tutkittiin eri puolilla ja ne ei oikein löytänyt sitä mistään, ei ollut mitään konkreettista kasvainta ja yhtä aikaa mulla oli tämä lapsihaave, mutta koska mä olin paha tapaus endometriosissa, niin ne halusivat mut semmoisen tutkimuskaniniksi hedelmöityshoitoihin. Että mulle tarjottiin tämmöiset mahdollisuudet. No mähän lähdin niihin, kaikki meni ihan päin persittää. Ei yksikään onnistunut. Siis, että jos on tavallaan yksi tapa hoitaa ja sitten mulle sanottiin, että älä huoli, että sitten pannaan 10-20 pakkaseen ja tosi hieno homma, että tämä menee aina näin ja nämä on aina mennyt. Yhtään ei saatu pakkaseen.
Ja mun kroppa meni siihen, mä tein 2. Eka meni pieleen, mä tein toisen ja ne lisäs niitä määriä ja muutti. Mun rakas kroppa ihan täysin. Mä kävin antioksidanttiklinikalla, mun puuttu kaikki öljyt mun kehosta ja B-vitamiinit ja God knows. Ja sitten oli yhtäkkiä 67 pilleriä ja ruvettiin uudelleen rakentamaan. Mä olin yhtäkkiä allerginen kaikille. Piti Pepsodenttikin olla Ayurvedaa ja tiedätkö, niin kuin kaikki siirtyi luomuun ja saada syödä jotakin saamarin sosekeittoa. Ja siis se oli ihan järkyttävää. Ja taas jälleen kerran mä niin kuin yritin etsiä apua ulkopuolelta. Enkä löytänyt. Ja taas jälleen kerran mut ohjattiin kääntyä sisäänpäin ja mä lähdin meditoimaan. Et aina kaikissa näissä rankoissa jutuissa. No sitten 3 kuukauden ajan mä otin breikin ja mä sain itseni rakennettua uudelleen. Ja vielä tein yhden hedelmöityshoiton. Kas vain. Yksi toimiva. Ja musta mä tulin raskaaksi. Ihme. Tapahtui. Sitten meni 3 kuukautta, niin kuin aina kukaan ei ensin puhu, kun odotetaan ne turvallisella puolella. Ja sitten juhlitaan ja rakennetaan taloa Tuusulaa ja elämää hienosti ja mahtavaa. Ja sitten raskauden loppuvaiheessa, niin mä menetän tämän. Et tiedätkö, että jos, niin kuin, jos menee niin kuin vittu rankimman kautta, niin tämäkin. Mm. Et, ja silloin mä niinku mietin mielessäni, että nyt niinku ei ollut, vaikka mulla oli ne syöpäarvotkin pilvissä ja näin, niin mä jotenkin mietin, että syöpä on mun henkilökohtainen tarina. Se on mun henkilökohtainen taistelu, koska se on minun kehossa. Kuuluuko mun jatkaa täällä vai? Mutta tämmöinen lapsiasia on 2 ihmisen tuska. Mm. Koska siinä on se toive siitä äitiydestä ja isyydestä ja siitä perheen perustamisesta. Ja sitten mä olin vielä silloin sellaisessa parisuhteessa, en ole enää samassa parisuhteessa, jossa oli sellainen vanhoillinen ajatus, että me ei voida olla perhe, jos ei me saada lasta. Ja me ei voida adoptoida, vaan mun pitää, koska mä olen nainen, niin minun kuuluu tulla raskaaksi. Ja mä en voinut täyttää yhtään näistä kategoriasta. Ja tämä oli mulle niinku semmoinen paikka, että siitä kun mä niinku tipahdin, ja sitten vielä sekin meni pieleen, että mä yritin, että se synnytetään se lapsi sillä pillerillä, se ei toiminut. Sitten mä jouduin sairaalaan ja sitten mä sain herättämät tulehdukset ja kaikki meni pieleen. Mä menin enemmän yksityiskohtiin ja sitten mä olin pitkään sairaalassa tipassa 3 antibiootissa. Niin kuin, ja taas kroppa prakas. Et, ja silloin mä mietin mielessäni, että kun sä sanoit tästä tarinankerronnallisuudesta, niin mä itsekin rupean nyt näkemään tämän tolla lailla. Niin mulla tuli silloin se, että tämä on semmoinen asia, mistä ei puhuta. Miksi mä haluan nyt ottaa tämän keskustelun, koska mä uskon, että tuolla kuuntelee moni, joka käy vastaavanlaisia haasteita läpi. Silloin kun mä kävin läpi, mä luulin, että mä oon ainut. Mutta mä en tiennyt, että joka 3 kärsii näistä ongelmista. Ja se on ihan järjetön määrä. Kukaan ei kertonut mulle. Joten mä olin täysin poikkeava. Kaikille muille toimii, mulle ei. Mitä vuotta tämä on suurin piirtein ollut? 2005. Joo. Not so long ago. Not so long ago. Tuohon aiempaan vielä tuli itsellä mieleen, että se, vaikka oltaisiin kuinka joogasalilla ja henkisellä polulla ja kaikki chakrat loistaa pimeässä, niin se on aika mielenkiintoista just nähdä, että sitten siinä niin kuin tietynlaisessa dualismissa on just monta kerrosta siinä sipulissa, että sitten siellä on kuitenkin se hierarkia, että minä olen parempi kuin nuo ja sinä et voi käyttäytyä näin ja käyttää ripsaria, koska se on se niin kuin tietty heimo. Mm. Että sitten sä tukeudut vähän niin kuin just kuvasit siellä Thaimaassakin, että meillä on niin vahva tarve kuitenkin luoda niitä napanuoria ja jotenkin juurruttaa se johonkin, mikä on turvallista. Sitten jos me transformoidaan ja muutetaan jotain, me usein tarvitaan vähän sitä niin kuin turvaruokaa. Mm. Me niin kuin linkitetään johonkin siihen, että mutta meidän jengillä on tällainen juttu. Ja usein ihmiset omaksuu valtavan määrän ajatusmalleja. Sitten sä pärähät siihen joogaan ja kohta sä syöt siellä sitä sosekeittoa niiden niin kuin pillereiden kanssa, koska sä imet kaikki, mitä se tavallaan heimo kantaa mukanaan. Ja usein siinä vaiheessa ihmiset ottaa aika huonolla filterillä sitä, että sä otat vaan suoraan sisään kaiken ja meetkin siihen. Ja tonkin takia musta on mielenkiintoista, että se tulee kuitenkin ulkoapäin. Se on näennäisesti sivistyneempi, mutta me otetaan hirveän paljon ulkoapäin sitä. Ja sitten kun sä kuvasit sitä, että sit se tuleekin sitä niin kuin aamun kahvinkeitosta meditaatio. Mm. Että sä oot niin paljon lähempänä taas sitä kehoa, joka on koko ajan läsnä. Sä oot siinä hengityksessä, sä
mietit sitä niin kuin kiitollisuuden kautta ja, ja näin, niin onko ollut joku vaihe, missä sä huomaat, että sä selkeästi vietät enemmän aikaa tuossa tai joku sellainen kirja, vinkki, työkalu, mikä tahansa niin kuin ehkä pienempi yksikkö, mistä kuulijalle voisi olla hyötyä, koska varmasti moni ymmärtää ton ja nimenomaan taas niin kuin haluaisi haluta, mutta että miten sen saisi niin kuin integroitua lähemmäs siihen. Luonnollisesti pitkä polku ja kaikki nämä, mutta kaksi kysymystä. Toinen tosiaan, että oliko joku vaihe, missä sä huomaat, että sä sun niin kuin peruspäivän onnellisuusarvo on noussut yhden oktaavin korkeammalle. Ja toinen, että onko jotain, mitä sä nyt suosittelisit tai toivoisit, että ihmiset tekisivät enemmän? Kaksi. No, se onnellisuus lähtee siitä itselle anteeksi antamisesta. Ja se ei tarkoita sitä, että mä tein sen matkan silloin 95, ennen 95. Kyllähän tässä annetaan anteeksi itselleen koko ajan, melkein päivittäin. Mutta semmoinen suursiivous. Se Niin, se niinku tavallaan se semmoinen pohja on syntynyt mulla silloin jo aikaisemmin, vaikka sit sitä pohjaa on rikottu aika monta kertaa aika isoilla jutuilla, mutta sitten sitä on taas vahvistettu. Että semmoinen perusonnellisuus siitä hyväksymisestä, että mut on luotu tämmöiseksi, miksi mä yrittäisin olla jotain muuta kuin mitä mä olen. Miksi mä keskittyisin niihin mun vahvuuksiin, enkä niihin heikkouksiin. Ja miksi mä olisin enemmän armollinen, niin kuin sä hyvin sanoit Tuomas tuossa alussa siitä, että se järjetön armottomuus itseään kohtaan. Niin et vinkki, mitä kannattaa tehdä, mitä itse teen paljon, juttelen itselleni. Mä käyn ihan semmoista, niin kuin tiedät sä, että vitsi, tästä tulee hyvä päivä. Mä onnistun ihan kaikessa, mihin mä ryhdyn. Sitten mä lähden pöröttää tuonne autoon. Tarkoitatko ääneen vai enemmän? Mielessäni itselleni kerron vahvistavia asioita. Ja mä lähden johonkin, mä katson, oh, kello aika paljon. Mulla on kaikki tarvitsemani aika. Eli mä en luo kiirettä mielialaan, että jaa, nyt mä oon myöhässä. Ja sitten ennen kuin sä menet työpaikalle, niin on 7000 urpoa liikenteessä. Ja sitten se vaan niin kuin kulminoituu ja sitten sä riitelet jossakin jonkun työkaverin kanssa ja illalla parisuhteessa. Että sitten se vaan paisuu ja paisuu ja paisuu. Mutta kun ottaa heti niin kuin kiinni siitä, että ei, mä löydän parkkipaikan just oikeasta kohdasta. Ja sitten koko ajan niin kuin käyt semmoista, sitten kun sä huomaat, munhan mieli kanssa menee, ei se tarkoita sitä, että mulla on aina ja kaikki menee hienosti. Totta kai mä menen hirveän helposti, mulla on hillityn mielikuvitus. Se lähtee, että mut on kiinni siitä. Koska mä oon ollut niin monta kertaa siellä paikassa, missä ei ole hyvä olla. Niin mä haluan mennä sinne enää. Mä rupean saman tien tekemään duunia nostaakseni itseni eri frequenssiin. Juttelemalla ja kertomalla itselleni asioita. Mun mielestä kaikkien pitäisi tehdä sitä enemmän. Koska sä voit vaihtaa ihan täysin sen, jos sä mietit, että kaikki on energiaa, niin se, että jos mä tuun tällä ajatusmaailmaa, että mä oon niin kuin ahistaa ja näin, niin sehän säkenöi musta duunitilanteissa ja kaikissa. Ja se toinen pongaa sen ja sitäkin rupeaa ärsyttää ja kohta tässä on niin kuin joku tällainen tilanne. Mutta jos mä otan kiinni siitä ja rupean puhumaan, tästä tulee mahtava päivä ja sitten vaikka sanoo tyynikavereillekin, hei, ei meillä ole ongelmia. Me löydetään tämä hyvä ratkaisu, tästä tulee mahtava juttu. Ja nyt mä puhun taas siitä innostumisesta niistä asioista, että ollaan vähän tohkeissaan siitä elämästä ja siitä, että... Pinoista. Niin ja sitten se, että totta kai välillä sataa vettä, mutta se, että ei odoteta, että se sade loppuu, opetetaan tanssia siinä sateessa. Että sitten niinku kumpparit jalkaa ja menoksi. Et se on niinku jotenkin semmoinen, että jos ihmiset niinku... Tiedän, ei ole niin helppo, ei mullekaan ole ollut helppo. Siis 18 vuotta, 10 vuotta joukasin, meni 10 vuotta, niin kuin mä rupesin tekemään sitä aamuisia oivasia oikeastaan, mistä olisi kyse. Että niin kuin, ei asiat tapahdu näin, mutta koko ajan ne tapahtuu enemmän. Ja sä huomaat, että se vaikuttaa suoraan siihen, millainen olo sulla itsellä on versus miten sä reflektoit itsesi ulkopuolella. Vähän tämmöinen, että on kivempi tehdä matkaa, kun sä lupaat kuitenkin niitä niin kuin vähän enemmän duurissa olevia biisejä, koska... Mulle itsellekin tulee tosta just, että sitten jos se menee vaan siihen, että sä muutat sen koko maailman vähän niin kuin, että okei, nyt mä tiedostan enemmän ajatuksia, mä luon positiivisempia ja näin, niin se myös saattaa blokata sitä niin kuin integroinnin mahdollisuutta, että sit sä et tavallaan kiinnitäkään enää huomiota niihin kasvupaikkoihin, mitkä on kivuliaita ja se sattuu tosi paljon oikeasti muuttaa asioita ja näin, mutta se, että sulla on myös paljon sitä niin kuin perus baanaa, missä sä voit ihan yhtä hyvin luupata niin kuin kivempiä biisejä kuin niitä mollibiisejä, niin toi on varmasti sellainen
taas se vähän niin kuin yläaaltoisempaan paikkaan siinä arjessa nostaminen. Mm. Joo, ja oli myös tämä klassinen esimerkki, minkä kaite painenut, kun olen huomannut tässä viime vuosina just, että se kiire on se niin kuin satavarma tapa saada se yhteys itteensä katki, ja sitten se lähtee helposti kumuloitumaan, mutta just tämä, että sä voit olla niin kuin myöhässä ja siellä ruuhkassa ja kaikki tosiaan tuhaturppo on siellä pelkästään häiritsemässä sitä sun matkan tekoa ja suoni sykkii ja torvi laulaa ja sitten viereisellä kaistalla joku, joka nimenomaan kuuntelee siinä musaa ja laulaa ja jorailee, niin varmaan saattaa olla pieni eroavaisuuksia esimerkiksi siitä myötistä, mistä molemmat on myöhässä, niin toinen toisella sykkeellä ja toinen toisella. Niin. Pitää sanoa yksi asia vielä, joka on niin kuin maailman yksinkertaisen. Mä olin sellainen nuorempana, mä vihasin rutiineja. Mun mielestä ne oli jotenkin niin kuin luova ihminen, ei tässä mitään rutiineja tarvitse. Siis se on mun hyvinvoinnin täysipohja, rutiinit. Ja mä uskon siihen, että mitä ihmettä tapahtuu siinä vaiheessa, kun lapsi on pieni, vanhemmat pitää huolen siitä, että se syö tiettyihin kelloaikoihin ja sitten se nukkuu tiettyyn kellon aikaa illalla ja saa tarpeeksi unta ja näin. Mitä tapahtuu muka meille sitten, kun me tässä vanhetaan, että me ei enää tarvitakaan ruokaa, eikä me tarvitakaan enää säännöllisesti unta. Ei mitään muuta kuin me ollaan unohdettu nämä perusasiat. Että se hyvinvointi lähtee mun mielestä ja mulla hyvin vahvasti siitä. Mä uskon, että kaikilla, että ei tarvitse tehdä isoja muutoksia elämässä, eikä missään nimessä tarvitse lähteä Taimaaseen. Siis ei pidä lähteä kauas päästäkseen lähelle. Mä oon ehkä niin kovapäinen, että mun piti. Mutta munkin opettajat ja kaikki on sanonut, että, ja itsekin sanon sitä, että se pitää löytää siinä pahimpina ruuhkavuosina, pahimman ruuhkan ja kiireen keskellä se pysähtyminen. Ja se pysähtyminen, kun ihmiset sanoo mulle, että ei mulla aikaa meditoida, että hyvän sen sun on. Mä sanon, että aina on aikaa meditoida. Pussi on paras paikka hengittää syömin. Se ei tarkoita sitä, että ollaan siinä lootuksessa ja hoidetaan omia. Klassinen ajatus, että jos ei sulla ole 20 minuuttia aikaa istua itsesi kanssa, niin varaa tunti. Nimenomaan, se on juuri näin. Se on juuri näin. Ja meditoidakin voi niin monella eri tavalla. Niin. Tätä kun hetken syvemmin hengittää tietoisemmin, koska meissä on tullut sellaisia pintahengittäjiä, niin saman tien sun hermosto rupeaa rauhoittumaan ja sun mieli rupeaa tyytymään. Tai mennä sinne metsään tai katsella. Niin, ja vaikka ei ole siis mahdollista, niin siinä ruuhkassa, kun sä kiljut sille urpolle, joka just vaihto kaistaa väärin, niin mitäs jos sä vaan hengittäisit ja lähettäisit rakkautta sille? Palaan rutiineihin ihan niin kuin hetken päästä, mutta mun mielestä tuossa kiinnostava elementti on just se, että taas ei enemmän on paremmin, vaan usein jos me ollaan tavallaan uteliaita samalla lailla kuin se lapsi on utelias, että kaikki on maailmankaikkeuden mielenkiintoisia juttuja, sä säntäilet, niin ihan me usein toimitaan elämässä, että me mennään kaukaisimpiin paikkoihin ja käytetään tavallaan mielen sitä niin kuin laajentumiskykyä, ja tää on vähän niin kuin tämän hetken voisiko sanoa kollektiivinen tai kulttuurinen mallikin, missä me tutkitaan nyt uuden teknologian kautta niitä rajoja, että kuinka laajalle me voidaan mennä, kuinka monta seuraajaa minulla on, mutta sitten me ruvetaan menemään syvemmälle. Ja tämä aalto tapahtuu nyt, että se lapsi, jolla onkin rutiini, että nyt sä katotkin 18 minuuttia tätä maksalaatikkoa tässä tai whatever se onkin, niin sä rupeat zoomaamaan tarkemmin niihin yksityiskohtiin. Ja tämä on mun mielestä joogisessa filosofiassa aika se klassinen ydinkin, että sen sijaan, että me mentäisiin siihen pelkästään niin kuin mielen sillä intellektitasolla maailmankaikkeuden tutkimiseen ja on triljoonia neuroneita ja tähtiä ja näin ja vaan niin kuin loputtomasti laajeneva. Niin nehän on vienyt se just siihen, että okei, että otetaan vaikka 4 elementtiä. Tämä on aika simppeli ymmärtää. Ja jos sä oikeasti opit tuntemaan ja ymmärtämään itsessäsi, mitä vesi on, mitä maa on, mitä ne elementaalit tavallaan monissa eri muodoissaan tarkoittaa, niin sä voit aina tavallaan palata ja kääntää kaikki ilmiöt ja asiat niiden elementtien kautta. Ja toi on mun mielestä sellainen linkki, että näistähän niin kuin habitseista ja rutiineista on kirjoitettu paljon kirjoja just, että mitä taiteilijoilla, tiedemiehillä, niillä kaikilla on ollut, tai kaikilla hyvin useilla on ollut tällaisia niin kuin rutiineja just sen takia, että ne mun mielestä luo pohjan sille, että me mennään syvemmin. Me ruvetaan katsomaan tarkemmin jotain yksittäisiä asioita, jolloin se menee siihen, että kaikki löytyy kaivosta. Et jos sä katsot tota helvetin vesilasia niin kuin seuraavat 8 vuotta, niin se alkaa juttelemaan sulle aika mielenkiintoisia juttuja. Se on juuri näin. Mutta kun mennään niin kuin
elementaaleihin, että miksi se on klassisesti se munkki sen niin kuin puron ääressä tai kattoo liekkiä, niin on just se, että ne ei ole vahingossa ne elementaalit niin syviä. Ja jos sä meet nyt huomenna sinne Nuuksioon ja teet sinne niin kuin pienen kokon siihen ja katselet niitä tähtiä, niin sieltä tulee vaan vähän erilaista niin kuin downloadia kuin siitä, että sä oot sun kuution sisällä jossain toimistossa miettimässä. Nimenomaan, siis juuri näin. Ja sitten jos tullaan ravintoon. Ja musta on hirveän mielenkiintoista, kun sä otit nämä elementit, kun Ayurvedassa sitten, niin kuin tämä Intia, kuinka mä sitten päädyin sinne taas ihan jostain muista syistä kuin mitä mä sitten sieltä nyt olen. Linkitä tilkkutäkki. Me oltiin viimeksi, Thaimaassa, sitten sä kävit Japaniassa, oli vähän draamaa Suomessa, sitten musabisnekset. Miten Intia linkittyy tarinaan? Intia linkittyy niin, että sitten kun mä olin, miksi mä oikeastaan hyppäsin sinne mainosmaailmaan, oli se, että mä oon niin kuin kiehto nähdä, että onko mahdollisuus tavallaan, tämä tällainen ajattelumaailma, mitä nyt ollaan tässä maalattu, nämä kaksi todellista, onko näillä arvomaailmalla mahdollisuus niin kuin mainostoimisto saada menestymään? Jos mietitään, että mä ajattelin jopa silloin, kun mä olin musabisneksissä, että musiikkibisnekseen tulee ihmiset rakkaudesta musiikkiin ja mainosmaailmaa mennään vähän enemmän silleen niin kuin eko edellä rakentamaan ja luomaan asioita. Mä kärjistän, koska se ei tietenkään ole ihan näin, mutta nämä oli mun ajatus silloin, mä olin musassa. Mutta mä kuitenkin kiehto se, että just tämä moraali tai arvomaailma tai tämä maailmankatsomus, mihin itseni vahvasti niin kuin uskoo ja mitä elää, että miten se toimisi siinä maailmassa. Ja sitten mä päädyin sinne ja päädyinkin sitten toimitusjohtajaksi yritykseen, joka oli siinä vaiheessa tosi heikossa hapessa ja rupesin johtamaan sitä yritystä mun maailman kautta ja sain sen menestymään. Ja se oli ainut syy, miksi mä menin sinne, koska mulla oli jotenkin tarve päästä testaamaan se itse niin kuin kokemuksen kautta, että toimisiko se, koska mä uskoin, että se toimii. Ja sitten kun mä olin tehnyt tämän, niin sitten tuli mahdollisuus lähteä Intiaan auttaa lanseeraa yhtä yritystä pariksi kuukaudeksi. Ja mun yksi ystävä sitten kuoli rintasyöpään siinä edellisenä syksynä. Kiitos. Joka tietenkin laittoi sitten mut miettimään niin kuin taas tätä elämän rajallisuutta ja sitä, että osaatte kuvitella, että sitä tuli tehty aika lailla sitä hommaa 24/7 ja nukkua sen tietokoneen kanssa ja näin. Että ne överit tuli vedettyä sitten. Heti tuli hyvä mielikuva just silloin. Parin kanssa. Joo, niin. I love you. Joo, niin ja sitten jotenkin tämä, mulle aina se arvot on niin tärkeitä siinä tekemisessä, niin sitten jotenkin se sen omistajan arvot oli ehkä hieman toisenlaiset tietyissä asioissa. Mutta mä olin kuitenkin tehnyt sen, minkä mä olin luvannut. Ja niinpä mä sitten silloin mä hyppäsin, silloin tuli tämä 10 vuotta siitä joogasta. Ja silloin kun mä aloitin joogan, että jos mä vielä 10 vuotta on tehnyt tätä intensiivisesti, niin sitten mä voisin mennä opiskelemaan opettajaksi. Ja sitten mä otin sapatin siihen ja menin jenkkeihin opiskelemaan. Ja sitten mulla oli tarkoitus tulla takaisin, mutta sitten mä en palannutkaan takaisin. Ja sitten mä päädyin Intiaan. Eli mä annoin niinku tavallaan jäähyväiset sitten sille mainosmaailmalle. Mutta se 2 kuukautta ei ollutkaan sitten 2 kuukautta, vaan se venähti, koska Intiassa nyt on se on vähän semmoinen, en tiedä, kun oot sä käynyt siellä, mutta se on vähän niinku eri planeetta kuin tämä meidän maailma. Siellä ihan nämä lainalaisuudet toimi samalla pietietillä. Ja sitten olikin tarkoitus olla siellä niinku ainakin 1,5 vuotta-vuosi. Ja sitten saman tien, kun mä menin sinne, niin mä ajattelin, että okei, mahtavaa syy, miksi mä lähdin mennä. Koskaan halunnut mennä Intiaan aikaisemmin, mä oon koskaan kiehtonut maana, mä oon käynyt siellä Thaimaassa paljon. Ja mun ajatus siitä Intiasta oli kuitenkin, että se on kaoottinen ja kaikki liikaa meteliä ja hajuja ja sitä sun tätä. Se on edelleenkin sitä, vaikka mä oon asunut siellä melkein 7 vuotta. Mutta jooga ja Ayurveda on kotoisin Intiasta ja noin 5000 vuotta vanhoja luonnonlääketiedettä ja joogaa. Ja mä ajattelin, että kun mä menen sinne, niin mä perehdyn niihin, koska se on kuitenkin se kotimaa. Että mä opiskelen niitä sitten siellä ollessani sen aikaa, kun mä siellä oon. Ja mä sitten heti etsin Ayurveda lääkärin. Tai kävin aika montakin läpi ja sitten mulle suositeltiin semmoinen Dr. Partap siinä alkuvaiheessa. Ja lähdettiin hoitaa tätä mun rikkinä olletta sekaisin olevaa kehoani, joka oli kuulemma aivan kuiva kuin Sahara. Ja sehän on, just nyt tullaan näihin elementteihin, että tässä sormessa meillä on tuli, tässä meillä on ilma
tässä on eetteri, maa ja vesi. Niin. Et nehän on ne elementit hyvin vahvasti meidän kehossa. Vai keskisorme on niinku eetteri. Joo. Mä jään tota miettiä, jatkakaa te. Että miten käytät sitä siellä liikenteessä. Joo. Niin tavallaan sitten, mä en tiennyt hirveästi ayurvedasta, mutta mua kiehtoi se ihan mielettömästi. Ja sitten, mitä tavallaan Dr. Bartap tepi, niin me ruvettiin niin kuin ravitsemaan mun kehoani. Mutta ei vaan kehoani, koska mehän olemme tämmöinen psykofyysinen kokonaisuus kaikkea minussa. Mutta koska mun, mä olinkin sanonut aikaisemmin, että mulla oli se suoli ja näin ei toiminut ja kaikki nämä hermokivut ja kaikki muut vastaavat. Joten me ruvettiin hoitaa sitten ayurvedalääkkeillä, jotka on yrttejä. Ja sitten näillä öljyhoitoilla ja erilaisilla pansakarmasessioilla sitten tehtiin aika paljonkin niitä, joilla sitten niin kuin saatiin vähän vahvistettua sitä mun perustoimintaa. Ja vähän niin kuin automoottorissakin pitää vaihtaa öljyt. Tämä on pansakarma-terminä lyhyesti niille, kelle... Pansakarma on semmoinen solutasolla oleva hoito, jossa tavallaan siinä ayurvedan hoidossa, jossa synkronisoiden kaksi hoitajaa hieroo sua yhtä aikaa toinen toisella puolella, ja niihin öljyihin on laitettu ne kaikki yrtit, jotka sitten ihon kautta imeytyy sun kehoon. Niin jos sulle tehdään semmoinen 7, 14, 21, 28 päivän pansakarma, se on 2 viikkoa, on tosi tehokas, viikkokin on jo tosi hyvä, niin siinä päästään niin, kuin niin syvälle, että tavallaan sun solurakenteita uudistetaan ja tavallaan sitä viestiä niihin soluihin annetaan uutta viestiä. Eli sitten tavallaan solut lähtee uusiutumaan uudella tavalla ja voidaan poistaa vanhaa, mitä esimerkiksi on mulle nyt käynyt. Ja varmaan kalvoja ja kaikkea siihen. Kaikkea, siis niin, kaikki sisäelimet. Ja ihan sillä voidaan hoitaa kroonisia sairauksia ja kaikkia sairauksia. Ei semmoista olekaan, koska me ollaan sellainen psykofyysinen kokonaisuus, että me olemme sitä, mitä me, jos me pitää ottaa se ajattelu haltuun, meidän täytyy liikuttaa tätä meidän temppeliä, koska rangassa on kaikki meidän hermotukset, niin meidän täytyy tehdä liikkeitä. Antenni. Niin, että energia pääsee, meridiaanit virtaa. Niin kuin tiedätte ja muuta vastaavaa kokonaisvaltaisesti, niin meidän täytyy hoitaa myös kokonaisvaltaisesti. Ei voida niin kuin hoitaa vaan, kun tuossa on nyt haava, niin pannaan siihen rasvaa, vaan meidän täytyy hoitaa, miksi haava on tullut tähän, koska se syy voi olla täällä tai täällä. Niin tavallaan niin kuin ayurveda lähtee hoitaa siihen ja pansakarma, nämä syvemmät hoidot just menee siihen, että mennään sinne solutasolle asti korjaamaan se syy, mistä se sairaus on tullut, eikä sitä oiretta. No tätä sitten tehtiin aika paljon. No sitten löysin semmoisen Dr. Rajun, joka on kuuluisa myös Jenkeissä ja se tutkii paljon lääkäreitä ja sairaaleiden kanssa siellä, että Dr. Rajun suku on satoja vuosia kuuluisa näistä ayurvedan lääkäreistä ja niillä on tämmöisiä bhuja-juttuja, mä tiedät, mutta että bhuja on siis Intiassa tämmöinen vähän niin kuin mystinen rukousjuttu, jossa niin kuin sit tehdään erilaisia toiveita ja muita ja vähän niin kuin parannetaan. Ehkä jopa yliluonnollisia asioita saattaa niihin liittyä, mutta kuitenkin hyvin vahvasti siinä parantamiskulttuurissa. Vähän niin kuin puhutaan healingistä tällä yleiskielellä. Ja sitten mä menin tapaa tätä Dr. Rajua. Se oli siellä yhdessä ayurveda-sairaalassa sitten sellainen pieni harmaatukkainen mies. Ja mä olin nyt jo pari vuotta tehnyt töitä tämän Bartapin kanssa. Ja sitten Dr. Raju ei kysy multa edes nimeä, suoraan kuuntelee mun pulssin ja kertoo mulle mun koko elämän. Sitten sä oot silleen, niin, sit sä oot silleen, että okei, ei musta ollut muuta. Ja sitten se kertoo vähän mun vanhempien, molempien vanhempien sairaushistoriasta ja niin päin pois. No ei siinä sitten muuta kuin, että mitä tehdään. Ja sitten Dr. Ransus rupeaa hoitaa sitten multa näitä kroonista puolta. Eli kaikkia näitä isompia, koska nyt jos mietitään mitä Bartap teki, niin se vahvisti mun perusrakenteita. Että jos mä nyt ostan tässä itselleni uuden talon ja ajattelen, että vitsi, mä rupean heti, niin kun, mä rupean heti maalaa seiniä. Vaan mun pitää ensin katsoa, että perustukset kantaa ja ehkä vahvistaa niitä, jos joku vanha, tiedätkö, ikivanha talo, 100 vuotta vanha ja panna vähän seiniä parempiin kuntoon näin ja katto korjata ja muuta. Vasta sitten vasta ruvetaan niitä seiniä maalailemaan. Niin ihan samalla tavalla niin kuin tässä ayurvedassa, niin kuin, että ensin täytyy mennä niitä perustuksia kunnostamaan ja vahvistamaan, että sitten oikeasti päästään hoitaa sitä, mikä se on se syy siellä. Ja Dr. Bartap teki tätä, ja Dr. Bartapin hoitojen ansiosta mun kivut hävisi. Ja niitä ei nyt ole ollut. Oliko se sellainen, kun mä mietin, sä sanoitkin tuossa aiemmin, että sulla ei ole sillä lailla mitenkään
dualistinen suhde niin kuin länsimaisen lääketieteen ja muiden välillä, niin mikä oli sitten sellainen, oliko joku yksittäinen kokemus tai juttu, mikä vahvisti tavallaan noita, jossa se kieli on helposti, että jos ruvetaan puhumaan ayurvedasta ja jostain elementaaleista, joo, mutta ei ymmärretä mitään tavallaan, että se kulttuuripohja, missä se on luotu, niin se on ihan eri biisi, mitä me ymmärretään. Just näin. Ja sen takia mä uskon, että jokainen, joka on vähänkään valot päällä, niin menee lähtökohtaisesti aika skeptisesti ja vähän niin kuin, että yrittää ymmärtää, että mikä tämä näiden juttu on. Että nämä on hetken puuhastellut täällä, mutta että mikä meininki. Hetki, 5000 vuotta. Niin tavallaan se, että oliko joku sitten sellainen asia, joka vähän niin kuin vakuutti sua tai kokemusten sarja, mistä tuli enemmän sellainen niin kuin mielenkiinto ja uteliaisuus sitä kohtaan. Ehdottomasti kokemusten sarja. Ja sitten se, että niin kuin miten vahvasti keho kertoo kaiken. Että niin kuin jos mä kerron Partapille mun kehosta asioita, niin se on mun tarina. Mun keho voi sillä hetkellä kertoa vähän toisenlaista tarinaa vielä, mikä ei välttämättä ole mulla vielä tietoisuudessa. Että, ja sitten se, että miten nopeasti mun olotila muuttui ihan järjettömästi paremmaksi. Mun ensimmäisen viikon aikana, kun mä kävin, heti kun mä aloitin Partapin kanssa, ruvettiin ensimmäistä pantsakarmaa, joten kävin siellä 2 viikkoa putkeen joka päivä hoidossa, niin mun olotila muuttui aivan. Siis mä en pysty sanoen kuvaamaan sitä eroa mun olotilassa. Mun suolisto rupesi toimimaan päivittäin, koska se sitä ennen toiminut päivittäin, jos otetaan tämmöinen konkreettinen asia. Sen ihme öklömöklö-olo, mitä mulla oli sen myrkytyksen vuoksi, niin mulla rupesi kirkastua olotila, mulla tuli sellainen niin kuin mielikin kirkkaampi, mulla ei ollut niitä öklömöklö-oloja enää. Mun uni syveni, mä rupesin nukkua tosi paljon paremmin ja God knows mitä kaikkea muuta siihen päälle. Että hyvin nopeasti saman tien mun keho kertoi ja rupesi resonoimaan sille hoidolle. Ei ole epäselvää. Niin, ei ollut ollenkaan epäselvää sen jälkeen, etteikö tämä toimisi. Että se oli niin suuri. Ja sitten varsinkin vielä sitten sen Partapin kanssa, kun kuitenkin vielä, Ratsun kanssa, koska Partapin kanssa edelleen mulla oli niitä kipuja. Ne oli niin kuin koko ajan läsnä. Et mun saattoi olla vähän parempia päiviä, vähemmän kipuja, mutta ne oli silti joka päivä läsnä. Mutta sitten kun Ratsu rupesi hoitamaan mua, niin sitten niitä rupesi olemaan vähemmän ja enemmän niitä päiviä, jolloin ei ollut kipuja. Ja sitten yhtäkkiä vaan tuli hetki, että mä tajusin, että nyt on ollut jo 5 päivää ilman yhtään kipua. Ja ensin mä rupesin merkkaa kalenteriin, mutta sitten kun oltiin 2 kuukauden kohdalla, niin mä enää merkannut, koska mä tajusin, että ne ei enää tuu. Tai jos on musta kiinni, niin ei enää tuu. Todellisuus oli muuttunut. Ihan täysin. Ja sitten se järjetön määrä energiaa, mikä sul vapautuu yhtäkkiä, koska mä mietin silloin joskus nuorena, kun mä ajattelin, että mä oon aina tykännyt liikkua paljon ja urheilla, mä oon miettinyt, että mun pitää nyt päättää. Että joko tää kipu estää mua elämästä ja tekemästä asioita, koska se on liian kova ja mä jätän tekemättä ja menemättä. Tai se todellakin on mun orja. Että okei, jos se on mun standardi, my bitch. Niin, jos se on mun standardi, että se on läsnä koko ajan, niin mä opettelen elää sen kanssa niin, että se ei näy mussa ja mä en sitä mantraa valita koko ajan ja se mä todella teen niitä asioita ja mä urheilen ja liikun, vaikka mulla ne olisi. Ja sitten tietysti sen vipassanan ansiosta mä löysin sen hengityksen, että jos mä ennen sitä niin kovissa kipukohtauksissa menetin tajuntani, niin silloin kun ne rupesi olemaan liian kovia ne piikit, niin mä osasin hengittää syvemmin, että mä en mennyt paniikkiin. Koska silloin, kun me mennään paniikkiin, tulee pelko päälle, me tulee pintahengittäjäksi, loppu happia, ja siinä se sitten on. Niin mä pääsin sen kivun päälle, eli se kipu ei ottanut musta kaikkea valtaa, anteeksi, jos mä huudan täällä, ei ottanut musta valtaa, vaan se pysyy koko ajan tuossa sivussa. Eli mä sain tilaa mun ja sen kivun välille, vaikka se oli läsnä. Että se oli niinku läsnä, mutta se ei ottanut musta valtaa, ja se oli niinku iso asia. Mutta sitten, kun sitä ei enää ollut, mulla tuli yhtäkkiä semmoinen, että mä en voida ikinä valittaa mistään. Että jos elämä on näin mahtavaa, mulla oli ihan järjetön määrä energiaa. Siis sehän meni ihan överiin se mun touhuilu siinä ensin. Oliko maailma valmis sille? Niin, olinko minä valmis sille? Joo, mutta ehkä siinäkin haettiin sitten överi. Mutta siitä löytyi tasapaino. Ja nyt on aika hienoa. Onko sulla jotain sellaisia tavallaan mantroja, mitä sä toistat itsellesi, vaikka just, että minä olen tällainen tai minä suhtaudun näihin asioihin tai jotain just sellaisia, mitä sä tavallaan muistutat itsellesi arjessa jonkun toimintamallin tai arvostamisen tai suhtautumisen suhteen? Minä olen. Mähän niin kuin tarkoitan just, että perspektiivikipuun tai energisyyteen tai mihin tahansa tällä, että se sisäinen dialogi tavallaan
toistaa jonkin tyyppistä muistutusta tai ankkuria? On. On mulla. Mulla tuleeko jotain mieleen? Mulla on aika paljon niitä. Mulla ei ole ehkä semmoista niinku yksi, kaksi. Kyllä mulla ihan on semmoinen, että mä lähden siitä, että vaikka jos mä herään väsyneempänä ja mä huomaan, että nyt niinku vähän on takkunen olo tai näin, niin mä otan heti kiinni siihen ja mä rupean kertoa, että tulee mahtava päivä. Eli kyllä mä lähden heti tähän. Sä muovaat sen. Mä rupean muovaamaan. Ja sitten mä alan kertoa siihen, että kaikki on hyvin. Ei ole mitään hätää. Se on niin kuin luoda vaihtoehtoinen niin. Tarina siitä, me ollaan sunkin kanssa puhuttu jälkeen, mikä on siis, mä itse olen saanut tosta tosi paljon apua. Otetaan nyt taas se liikenne, kun näyttää olevan, että siellä on vielä masteroitavaa itselläkin, niin just se, että joku keijo tulee ja just tekee sen tyhmän muuvia kiilaa ja näin, niin sen sijaan, että siinä nimenomaan lähtee sitten taas sykkimään ja skitsoilemaan, niin kirjoittaakin sen uusiksi sen tarinan, eli että siellä onkin joku, vaikka on vanha nainen, jolla on kiire sairaalaan, kuin jotain daa, ja sitten yhtäkkiä sä niin kuin pystytkin muuttamaan sen koko todellisuuden niin aivan niin kuin erilaiseksi empatiaksi esimerkiksi. Mutta sehän ei tarkoita sitä, että koko ajan on hyvä tarina. Että kun sä sanoit tuon liikenteen, tai minäköhän sä taisin aloittaa sen, niin kyllä viime vuonna oli meikamanella aika monta urpoa tuon liikenteessä. Että mun miesyttävä sanoi mulle jo, että mitäs jos tänä vuonna ei olisi yhtään urpoa. Vasta toi on hyvä plääni, että nyt mä tällä hetkellä on tuolla liikenteessä näin, että rakkautta Keijolle sinne ja Leilalle ja... Vähän lentosukkoa niin, tonne. Mä itsekin nimittäin huomasin, että mä jäin vähän tuohon, levy jäi vähän päälle tuossa urpoilussa, että ja helpostihan se jää. Mutta sitten on taas kiinni siinä, että koska me ollaan ihmisiä, herranjestas, sen kukaan täydellinen. Ja semmoista tapahtuu ja niitä kakkapäiviä tulee. Mutta jäädäänkö sinne sitten niinku mutiin mätemään liian kauaksi aikaa. Mutta yhä asia mä haluan sanoa kyllä tosta vielä, että silloin kun tulee rankka juttu, kun sä kysyit, että niinku ohjeistukseksi, tai mikä voisi olla semmoinen, joka antaisi, niin mitä mä oon niinku itse jotenkin oppinut ja mä uskon siihen, että omien kokemusten kautta, että kun on ollut näitä rankkoja juttuja, onpa se sitten ollut sen lapsen menettäminen tai nämä sairaudet tai kivut tai mitkä tahansa, niin ei siirrä niitä ahdistavia tunteita sinne jonnekin laatikkoööhön. Ei tunge niitä sinne jonnekin, koska se kasa kasvaa. Se on se suomalainen tapa. Ja sun on pakko, sä joudut kohtaan ne, se päivä tulee. Kyllä. Ja sitten mitä enemmän sä oot sinne niitä laukuja täyttänyt, niin just näin. Vai jotenkin siinä tilanteessa niin kuin jotenkin semmoinen ajatus, että ei vitsit, että nyt pohjamutia myöten. Että se määrä, mitä mä oon niin kuin elämässäni itkenyt, on jotain ihan järjetöntä. Koska se on mulle semmoinen niin kuin tapa tyhjentää ja putsata. Eikö se puhdistakaan? Siis se, ja mä teen sen ihan, siis yksin on silloin hyvä olla, koska siis sitä kukaan kestä katsoa. Mä ulvon. Mä vedän sen niin kuin ihan semmoiseen, että mä ajattelin, että jos nyt kertoo, niin mä huudan niin kauan aikaa, sitten mä huomaan, että mä oon enää niin kuin, sit mulla on... Ei huudata. Niin, ja sitten on niin kuin silleen, että no niin, otetaan teetä. Nyt se helpotti. Mutta siis se, että sä, niin kuin, sä kohtaat sen, sä elät sen tunteen ja sit sä ajat sen ulos. Koska pahinta on se, että me jätetään niitä tukahduttuneita tunteita. Jos mä mietin, miksi mä sairastuin, varmaan just osaksi siksi, koska mulla oli aivan kaikki matkalaukut oli täynnä likaisia vaatteita. Kamaa, niin. Eläimethän toimii usein, että jos ottaa esimerkiksi yhteen tai tulee semmoinen, että luo stressiin, niin semmoinen nopea nimenomaan tärinä, että sä poistat sen systeemissä. Että nimenomaan on työkaluja siihen, että pystyy hyväksyä ne asiat ja päästään irti. Ja sitten etsii niitä omia työkaluja. Että se, että mitä mä oon löytänyt mun työkaluksi, toimii mulla, mutta ei ne välttämättä toimi muilla. Mutta se, että etsii ne omat työkalut. Kokeile, etsi ja käyttää niitä. Se viime vuonna kirjoitit sen Vapaudu kirjan, niin siinä ilmeisesti olet maininnut tämmöisiä varsinkin itsellesi toimivia työkaluja. Kyllä. Se on just nimenomaan, mä en kerro siinä, mitä kannattaisi tehdä. Että se ei ole tavallaan semmoinen niinku opas. Vaan se on vaan ihan pelkästään niinku mun tarina. Ja mitä työkaluja ja minkä työkalujen avulla mä oon tässä selvinnyt näistä kaikista asioista. Ja miten elämä voi olla silti mahtavaa, vaikka se välillä haastaakin ja niitä flyykeleitä heittää. Sua se on haastanut kyllä kuulostaa. Niin, mutta mä katson, kun flyykeleitä on tullut niin monta, niin mä oon oppinut soittaa erilaisia serenadeja. mitä rutiineita sulla on tänä päivänä? Sellaisia juttuja, joita sä teet toistuvasti. Joka päivä on ihan samanlainen. Mä oon maailman tylsi ihminen. Mä herään, mä meditoin. Ja sitten mä menen joogamatolle. Meditoit sä sängyssä? Joo, mä teen ensin sen mettameditaation. Joo. Kuinka kauan? Onko siinä joku teema?
jos mä teen sen metan, niin kuin nyt mulla on ollut se, niin siinä menee ehkä sen 10-15 minuuttia, ehkä 5 minuuttia joku päivässä. Se rakkaus, punainen rakkausmeditaatio auttaa liikenteessä, suosittelen. ja sitten mä menen siihen matolle. Että pitkään mulla oli niin, että mä en tehnyt vaan menin suoraan matolle. Ja sitten matolla yleensä se menee niin, että mä oon tehnyt niin kauan sitä joogaa, että mä en etukäteen päätä, mitä mä teen. Eli mä en halua sen ekon tulevan siihen mukaan. Vaan kehoa kuunnella. Juuri näin. Että sitten mä niinku vaihdan teemaa, mihin mä sit, mistä musta tuntuu, että lonka tarvii avausta enemmän tai tehdä enemmän korea tai mitä se nyt sitten onkin. Mä teen tietyt perusasiat aina samalla ja sitten mä lähden siitä niinku liikenteeseen. Aloitan monesti mantralla kyllä tai ainakin omilla. Ja sitten kun mä oon tehnyt sen joogan, niin sitten aina joogan päätteeksi, niin kuin ennen savasanaa, niin siihen tulee sitten se tavallaan semmoinen päivään valmistautuminen. Että jos mä mietin näin, että mulle se matolle meneminen on, ja joskus se voi olla jotain, tiedätkö, koretreeniinkin, ihan semmoista jumppaliikettäkin, tiedätkö, että se ei aina niin kuin ole pelkkää joogaa. Että mä vähän niin kuin yhdistelen sitä, riippuu mikä tunne mulla on, koska mun tapa myös purkaa on hikoilla. Mä tykkään tehdä sillä tavalla, että mä hikoilen. Ja sitten kun mä oon tehnyt sen, niin mä oon tavallaan niinku putsannut ja sitten mulla on niinku tyhjä puhdas pöytä siihen päivään ja sitten mä teen vielä semmoiset niinku suojaukset ja tavallaan niinku vahvistan itseni siihen päivään ehkä joillakin tämmöisillä vahvistavilla ajatuksilla tai sitten semmoisen valon meditaation kautta. Ja sitten tulee tämä aamupala, mä puristan aina porkkana inkivärimehun tai sitten mulla on erilaisia kurkkuselleri, inkiväärä, omena tai whatever, mulla on erilaisia. Käytätkö kurkumaa? Mä käytän aika paljon mausteissa sitä, mutta kun mulla on niitä ayurveda-lääkkeitä, niin niissä käytetään tosi paljon noita, niin sitten en käytä tuossa. Ei tarvitse erikseen. Niin. Joo. Ja sitten puuro. Ja sitten mä teen semmoista gluteenitonta leipää. Mulla on semmoinen nyt tietty ruokavalio, että mä pysyn terveenä. Gluteeni on yksi semmoinen, gluteenittomat tuotteet on siis mun listalla. Ja mä uskon, että jos semmoinen niin tuvareleivän tuoksu ja muu, niin ei varmaan. Onko jotain sellaista, koska ayurveda ei välttämättä ole suurelle osalle niin tuttu ja ajatusmalli eri doshista ja kehotyypeistä ja just tällaista tasapainotuksesta, niin joku, mikä voisi olla yllättävä jollekin, että sä vaikka suosit jotain asiaa tai vältät jotain, mikä tavallaan on vähän niin kuin kummallinen jollekin sun ystävälle tai mulle, että miksi sä niin kuin teet tai miksi et sä teet illalla tai joku tällainen. Siellä on varmaan aika montakin sellaista, mutta ehkä mä otan itselle esimerkkinä sen, että mä en saa juoda koskaan viiniä enää. Okei. Okay. Joka on yllätys hirveän monille, koska mä rakastan samppania ja viiniä ja mä koko elämäni juonut niitä. Mutta ayurvedan mukaan minun kehotyypille, siis ayurvedan mukaan ei ole yhtä oikeita diettiä, jolla kaikki saadaan terveeksi, vaan ayurvedan mukaan on meille jokaiselle oma paras mahdollinen dietti, joka voi muuttua siitä, missä me asutaan. Ja mikä meidän elämäntilanne on. Että se ei aina välttämättä ole sama, vaan se, mitä keho kertoo nyt tänään. Ja sillä dietillä, sitten jos sulla on ylitilaa tai alitilaa siellä kehossa, niin tiettyjä ruoka-aineita välttämällä sä saat tasapainotettua sen, ja tiettyjä silloin lisäämällä sä saat sen alitilan tai ylitilan tasapainotettua. Ja sitten sä voit taas palata kultaiselle keskitille tietäen, että on jotain, esimerkiksi mä oon pittavata, niin kaikki kylmät juomat ei missään nimessä sovi mulle, koska kylmää ja jähmettää, niin mä tarvin aina juoda aina lämmintä. Eli tuommoinen viinipohjainen klökikin. Niin. Se viini johtuu siitä, tämä on erilainen tämä viinitarina. Viini ei ole nyt ole tuosta kylmyydestä, kun olisikin vaan siitä. Se johtuu siitä, että kun mun keho on kasvainaltis liittyen siihen endometrioosiin, niin viini ja samppania ja kuplivat juomat jostain syystä, varsinkin viini ja samppania, niin aktivoi mun kehoa tekemään kasvaimia. Eli jos joku olisi mulle sanonut kaksikymppisenä, että juo vaan sitä vodkaa, koska se kulma sopii mulle, ja gini, niin mä en olisi välttämättä käynyt noin monta endometriosleikkausta läpi. Se olisi ollut mielenkiintoista nähdä, koska mullahan ei ole enää endometriosia myöskään, että se on pois tällä hetkellä. On mielenkiintoisia karttoja aina nimenomaan katsoa sitä mallia tai tapaa luoda jonkinlainen järjestelmä ihan eri kielellä. Nimenomaan, että okei, niin. Tämä
ominaisuus tai joku, mikä ei käänny samalla lailla niin kuin kemian ja molekyylien ja muiden muotoon, vaan kuvaa just sitä, että tämä lisää pittaa sun kehossa tämä tietty väri tai ominaisuus ja muuta. Niin musta on aina hauska niin kuin luoda niihin tiettyjä pisteitä tai yhteyksiä, mitkä loppujen lopuksi on päällekkäin niissä kartoissa ja myös se, että miten niin kuin paljon mindfuckia se aiheuttaa ihmisen yrittää ymmärtää jotain sellaista, että sulla ei ole mitään tavallaan sanoja edes, että sä yrität jotenkin luoda sen sun vanhan niin kuin, tai sun tämänhetkisen maailmankuvan kautta sillä, että tossa ei ole mitään järkeä, niin kuin hän saa kiinni, miksi ihmeessä, mutta joo, mitä muita rutiineja? Sitten tulee puuroa. Joo, ja sitten tietenkin kahvi. Mä rakastan kahvia. Semmoista hyvin selväksi jo alussa, että se on semmoinen aineosa, mitä mä etän pois. Se on ihan sama, mitä se mulle tekee. Joku roti tää homma. Just tässä on joutunut opettelemaan sinin juomista, mutta napu on kyllä aika hyvä, täytyy sanoa. Hei, just tuossa viime viikolla niin tuli sitä. Siihen tutustuttuu vähän. Se on kyllä siis kerta kaikkiaan. Vitsi se on. Joo, näin on. Mä oon samaa mieltä. Ja votkallakin voit tehdä ihan mahtavia luomumarttiineita, että mä oon ihan erikoistunut siihen, että jos haluat reseptiä. Ne votkiikin on monenlaisia. Niin on, just näin. No mutta sitten se on se aamupala. Joo. Ja sitten tietysti mitä päivään kuuluu, mutta koskaan en skippaa lounasta. Okei. Eli sitten syön 2 kertaa päivässä lämpimän aterian. Lounassa on aina about 12.1 ja se on aina lämmin ateria. Koska jälleen kerran mun kehotyypille, ja kun me asutaan täällä kylmässä Pohjolassa, niin salatilla me ei pärjätä talvella, vaan meidän keho tarvii sitä lämmintä ruokaa. On hirmu vähän kehotyyppejä, jotka pärjää pelkästään kylmällä ruoalla. Varsinkaan Suomessa. Niin, mutta silti on myöskin semmoisia, mutta enemmistö vaatii sitä lämmintä, että saadaan se ruoansulatus toimimaan. Sitten mulla on välipala. Siinä 3-5 maissa, ja mun keho on niin tottunut tähän, että mulla on ihan törkeä nälkä aina just niin kuin ennen, että se on ihan monen tarvitse niin kuin katsoa kelloa. Ja sitten toinen asia, mikä on se, että mä syön suuria annoksia myös, että kun monesti ajatellaan, että kun mullekin moni kysyy, että kun sä oot noin hoikka, että miten sä voit syödä noin paljon, niin se on sellainen ihminen harhallinen ajatus, että laihtuaksensa jotenkin pitäisi laittaa ruoan määrä tosi pieneksi, koska sitten kun sä oot syönyt tosi vähän ja ajattelet, että nyt mä jotenkin tässä laihdutan, niin sitten sä huomaamattasi täysin alitajuisesti muputat kaikkea mahdollista siellä sivussa, tietämättäsi edes, ja sitten ihmettelet, kun sä oot syönyt niin vähän ja sä et laihdu. Mutta kun keho tarvii, jos miettii ihan sille maalaisjärjellä, että kun keho tietää, mun keho tietää, okei, nyt tuli lämmin ateria 1:00, mahtavaa, otetaan kaikki, mitä tarvitaan käyttöön ja pankaa kaverit muut kiertämään. Ei tarvitse säilöä. Tyyppi, joka jättää väliin melkein aina lounaan, joskus ei syö mitään koko päivänä, jotain patukoita tai jotakin mitä lie. Sinne tulee sitten kerrankin se joku ikinä, mitä sinne tulee, niin keho miettii, että heha, tänne tuli tavaraa. Meillä ei mitään tajua, milloin tänne tulee. Seuraavan kerran lisää kaikki varastoon. Kaikki varastoon, koska meidän täytyy pärjätä. Eikö vaan? Jos miettii niin kuin maalaisjärjellä, niin näin se vähän menee. Mutta kun sä aina annat, ei tarvitse varastoida, pannaan kiertoon. Ja sitten illallinen on mulla sitten semmoinen 7-8 maissa, jolloin mä syön sitten illallisen. Ja mä pyrin menemään nukkuun 10. Mun ideaali on 10 nukkuu 6 ylös, mutta jos se on 11, niin sitten se on 7 ylös. Eikö sä illalla jotain wrap-uppeja tai jotain harjoituksia? Mä teen hirveän useasti yoga nidran. Avaa termi. Yoga nidra on pohjautuu, mutta hirveän mielenkiintoinen, mun pitää lainata teille yksi kirja liittyen siihen. Mä löysin tämän Intiassa. Mä oon aina ollut hirveän herkkäuninen. Eli siis tarkoittaa sitä, että mä nukun hyvin, mutta mä saatan herätä vaikka kuinka monta kertaa yössä. Juoksen vessassa monta kertaa ja sitten toinen vaihtaa kylkeeni. Mä oon heti pirteinen sen hyttyn ja naapurihuoneessa, niin mä oon tappamassa sitä. Et tosi niin kuin herkkäuninen. Joka sitten tarkoittaa sitä, että sit kun vielä on pitta vata, niin mieli, jos on yhtään ylikierroksilla tai tapahtuu liikaa asioilla, niin sitten se ei päästä sua tavallaan niin kuin kunnolla lepoon. Ja mä uskon myös siihen, että jotenkin nykypäivänä yksi meidän iso ongelma on, me nukutaan liian huonosti. Me ei koskaan päästä siihen syvään, rentoutuneeseen tilaan unessa, koska meillä on ne kännykät siinä ja just ennen kuin nukkumaankin ja se kännykkä on vielä siinä vieressä, mistä mekin puhuttiin silloin aikaisemmin, niin se on niin kuin koko ajan mieli on ylitilassa ja se ei päästä siihen, että keho pystyy oikeasti päästä irti. Nidra pyrkii siihen. Se koko harjoituksen ydin on se, että sut tavallaan niin kuin ajetaan, mä kuuntelen yhden semmoisen Svanisatjanandan
videon, tai siis tämmöisen niin kuin äänitteen aina. Siinä on myös niin kuin advance-versio, joka on 45 minuuttia, mutta ei ole mitään väliä siihen nukkumiseen. Eli 28 minuuttia. Se tuo sut läsnä siihen tilaan, sä visualisoit sen, missä sä oot, sun tunteen sun kehossa, missä sä oot, kun se painautuu siihen sun, ja se tuo sut hengitykseen. Kuulet ympärillä olevat äänet läheltä kaukaa, tiedostat, että lähden mukaan. Tavallaan niin kuin se tuo sut kauempaa lähemmäs siihen kehosi. Ja sitten se lähtee kiertämään. Sä keskityt sen mukana, kun se ohjaa. Niin kuin. Se menee aika nopeasti, sormet kerrallaan näin. Kaikki kohdat täältä niin ensin. Skannaus. Niin, se skannaa sun koko kropan ensin oikean puolen, sitten vasemman puolen lähtien. Samalla tavalla sitten se tulee täältä pepusta selkää pitkin tänne ylös, kasvot, ja sitten se lopettaa tähän. Ja sitten siinä tehdään sellainen sankalpa, eli tämmöinen, mä en tiedä, oletko kuullut sankalpasta, joka on niinku semmoinen resolve, joka on niinku tavallaan semmoinen, kun se on tutkittu, se pitää vähän selittää, se nitra vie sut niinku semmoiseen syvempään rentoutumisen tilaan, semmoiselle aalloille, jossa tavallaan se sankalpa, minkä sä, se on vähän niin kuin intention, tai semmoinen, tiedätkö, niinku, että se tulee aina tapahtumaan todeksi, sitä on tutkittu tosi paljon. Tämä on se kirja, mistä mä mainitsin teille aikaisemmin. Eli se tarkoittaa sitä, että jos tehdään manifestointia tai joku affirmaatio, mitä sä niin kuin mantraat ja luot ja muuta vastaavaa, niin tässä se tapahtuu syvemmällä tasolla. Ja sen takia se on hirmu tärkeä miettiä, mikä se on. Että ei se ole vain joku sellainen pinnallinen juttu, vaan se voi olla sellainen joku syvempi liittyen vaikka sun terveyteen. Tai mun mielestä loistava ajatus on sanoa, että mä oon onnellinen. Mm. Koska jos miettii onnellisuuteen, linkittyy ihan kaikki. Että mitkä tekee susta onnellisen. No, mutta joka tapauksessa, niin siinä sanotaan alussa se, ja sit sut viedään siihen syvärentoutuiseen tilaan. Siinä on tarkoitus pysyä hereillä, mutta siinä yleensä aina kaikki alussa nukahtaa. Et mä oon jakanut sitä hirveästi tässä vuosien varrella, sanon, että en mä pysy hereillä. Mä sanon, että ei sillä ole väliä, sä pysyt jossain vaiheessa. Mutta tarkoitus olisi pysyä hereillä, ja sitten sen loppuun tehdään vielä se sankalpa uudestaan, ja sit se tuo sut takaisin niin kuin tähän kroppaan. Ja se vastaa 4 tunnin unta, kun se on tutkittu. Niin se oli mulla niinku vuosia, koko tuo Intia niinku olemassaoloni aika, niin mä tein sitä ennen kuin mä menin nukkumaan. Eli mä kuuntelin sen, jolloin mun uni syveni ja mun vireystaso aamulla oli ihan 100% erilainen. Joo. Koska mä heräsin aina väsyneenä. Mutta kun rupesin tekemään tätä, niin mä heräsin pirteenä. Että se toikin on varmaan niin siis käsittämätön. Se oli aivan käsittämätön. Ja sitten mä en tee sitä enää joka ilta. Koska mun elämäntilanne on erilaisessa vaiheessa ja niin kuin mä sanoin, että mä oon onnellinen, niin mä nukun hyvin. Niin, mutta mä silti teen sitä. Että jos mä esimerkiksi tiedän, että mä lähden matkustaa tai mulla on ihan överiaikainen herätys, niin mä teen sen, koska mä tiedän, että mä en saa unta tarpeeksi, niin mä katan sille sitä mun levon tarvetta, että mä saan mun kehon, niin kuin, mun hermosto ylikuumenee helposti, mä menen helposti ylitilaan mun hermosto. Niin mä saan koko ajan sillä niin kuin katsottua sitä, että se pysyy tasapainossa ja rauhallisena. Lainaa, please, se kirja. Joo, ja mä voin laittaa ne myös teille, ne jakaa sen nauhan. Joo, mä voin laittaa nauhan. Show notes-eihin kanssa niille, jotka nyt ajaa jossain tai ulkoiluttaa koiraa, niin inspirat.io löytyy lisää linkkejä näihin kaikkiin asioihin, mitä on mainittu tässäkin. Ja jotenkin tosi mielenkiintoista, että heti saa vaan sellaisen, että just se vähän niin kuin sisäinen teknologia tai erilaisia työkaluja, harjoituksia ja muuta, että jos sä Suomessa kysyt lähtökohtaisesti ihmiseltä, että minkä tyyppisiä keinoja sulla on vaikka, että jos et sä saa unta niin kuin joku 1,6 miljoonaa suomalaista kärsii eri unihäiriöistä, että paljonko sulla on niin kuin työkaluja sillä, että kyllä ihmiset ehkä tiedostaa, että on rentoutusnauhoja ja näin poispäin, mutta tämä ehkä palaa just niin kuin hyvin siihen, että miten konseptoituja ja jotenkin ne on vaikka Intiassa tai muuta, niin se muistuttaa hyvin, että siellä on niin valtavan pitkät perinteet erilaisten mentaalipuolen ja sisäisen maailman mantereiden tutkimiseen. Se on vähän niin kuin ollut sitä tutkimusmatkaa niihin kolkkiin ja mielen eri osiin ja muihin, mihin me aletaan nyt pikkuhiljaa ehkä enemmän kiinnostua taas jollain lailla sen niin kuin teknologia ja muun kautta, mutta tämä vaan ehkä hauskana sellaisena, mitä huomaa tässä kertaantua, että yoga nidra, ja sitten se niinku luo sellaisen pienen pilkahduksen siitä kirjaimellisesti vähän niinku toisesta maailmasta tai vahvasti erilaisesta maailman katsomuksesta, joka on läsnä enemmän. Ja samaan aikaan toi on mun mielestä niin kuin järjettömän lohdullista, että sitten tuommoisia
koko ajan, kun tässä kasvaa ja oppii ja koittaa pitää niin kuin mielen avoimena, että noita toisia maailmoita, niin on varmasti oikeasti loputon määrä. Että miten helposti me jämähetään vaan sitten ehkä niin kuin tietyllä tavalla jotenkin vääriin rutiineihin ja että ei lähdetä päivittää sitä, mikä on mun mielestä tosi niin kuin lohtuu tuovaa, että on olemassa siis niin järjetön kasa kaikki erilaisia strategioita ja tekniikoita ja kaikkea harjoitteita, niin kuin, miten me voitaisiin voida paremmin. Että ehkä just vaan tehdä sitä intentiota siihen, että mä haluan nyt oikeasti ruveta voimaan paremmin ja niin kuin rupeaa ottaa selvää. Mutta se paljous voi myös olla ihan järjettömän ahdistavaa. Mm. Et kun sitä on nyt tullut tulemaan niin paljon enemmän myöskin täällä ja on kaikenlaista ohjetta ja erilaista harjoitetta, että sitten ihmiset vähän niin kuin hukkuu siihen, että mistä ne aloittaa. Niin ja miten sä löydät sen just sen sun niin, oma niin, että ei mulla aikaa niin paljon kokeilla ja mä ymmärrän sen pienten lasten kyllä. Perhe-elämä on tosi järjettömän tiukkaa aikataulu. Siinä on vaikea löytää niin kuin itselle mitään. Niin kyllä mä silloin niin kuin sanoisin ihan noin perusrutiinit. Hengitys. Niin, hengitys ja ne perus. Jos, kun ne kaksi laittaa, niin asiat rupeaa ihmeellisesti niin kuin balansoitumaan ja lokeroitumaan oikein, palat alaset paikoilleen. Että. Mikä olisi sellainen ihan aloittelijan joku hengitysharjoitus? Joku, jolla ei välttämättä ole sen kummempaa linkkiä joogaan tai mitään, niin kuin, että joku kuuntelee tuolla ja on sellainen, että okei, tämä helvetin hengitys kertaantuu nyt joka suunnasta ja näin poispäin. Mä en enää jaksa. Että mitä mä voin tehdä? Mikä voisi olla joku sellainen konkreettinen asia, minkä mä voin tuoda osaksi mun arkea? Simppeli harjoitus, minkä voi tehdä sillä metrossa tai ekana aamulla tai joku, niin onko jotain suositusta? On. Hyvä, kun sä sanoit, että unohdetaan jooga, koska siellähän on ihan pilvin pimeä, niin mitä voisin kertoa. Ja unohdetaan kaikki tuommoiset mielenharjoitteet. Semmoinen hengitysharjoitus nyt, jos siellä kävelet tai istut kotona tai autossa, niin kun hengität, niin mieti, liikkuuko sun masu. Onko sun masu rento, kun sä hengität sisään ja ulos. Sisään hengityksessä vähän pullistuu ulospäin, siis ulos hengityksessä menee vähän sisäänpäin. Sen löytäminen voi kestää hetken, koska sä huomaat, kun sä lähdet menee sinne, ja kun me ollaan tää pintahengittäjiä, niin sä yhtäkkiä sä teet sen liikkeen. Mm. Niin koita löytää se niin, että se liike tapahtuu ilman, että sä et tee sitä liikettä. Vaan annat, se on sellainen sä joudut silloin menemään oikein sinne sun sisäsi. Niin siellä tapahtuu se ihan superpieni liike sisään ja ulos hengityksellä. Ja keskity siihen, anna sen hengityksen tapahtua sinussa ilman, että teet sitä hengitystä. Mä oon huomannut, että tuohon auttaa itsellä se, että laittaa toisen käden rinnalle ja toisen vatsalle ja sitten nimenomaan, että miten paljon se alakäsi siellä liikkuu, niin saa se on, ehkä jotain. Se on hyvä idea, joo, voi laittaa käden sinne. Mutta pelkästään toi. Kuinka kauan? Ei tarvitse tehdä kuin 15 sekuntia silloin tällöin päivän mittaan. Ei tarvitse tehdä kuin 3, 4, 5 hengitystä. Aina nenän löytyy. Joo, nenän kautta. Aina löytyy semmoinen hetki. No niin, siellä on nyt joku rekkakuski jossain taukopysäkillä ja keskittyminen tiukasti vatsassa. Anna mennä se 5. kierros ihan rauhassa ja sen jälkeen kahvikourassa kohti uusia seikkailuja. Ihan liekeistä. Mä sanon vielä yhden. Mä olin Japanissa, niin mun opettaja sanoi mulle, että suurin syy mun ruoansulatuksen heikkoon ruoansulatukseen johtuu se, että mä hotkin. Joten se laittoi mut 8 viikoksi tekemään semmoisen harjoituksen, jossa mun piti jokainen suupala purra 100 kertaa. 100? Ja se laskettiin. Oho. Ja koska mä olin koko ajan hänen kanssaan, niin mä en koskaan syönyt yksin. Joten tästä tuli vähän semmoinen, että kaikki seuraa apinaa. Joo. 100 on ihan järjettä. No on, siis mä kokeilin kerran joku semmoisen 29. Joo, se kestää ikuisuuden. Ja sit koska tästä oli tehty tää juttu, ja se oli tää 2 viikkoa, niin sit kaikki odotti, että mä söin. Mutta kun mä olin tehnyt sitä 2 viikkoa, niin sen jälkeen mulle tiputettiin se 20, niin se tuntui hotkimiselta. Ja mitä tapahtui tässä 2 viikossa? Mun ruoansulatus alkoi toimimaan. Ei tarvitse tehdä 100. Mitä imeytät, niin kuin niin. Eräskin ystävä. Kai siellä vähän jotkut amylaasit saattaa suussa pilkkoa, kun sitä mun mukalla ton aikaa, niin se ruoansulatus alkaa suusta. Ei mene kaikki energiaa enää siihen pilkkoon. Ehkä sellainen yksi hyvä käytännön vinkki voi ihmisille olla, niin tarkkaile sitä, että älä laita
seuraavaa lusikallista tai harukallista suuhun ennen kuin olet nielassut se edellinen. Toi on jo monella sellainen, missä tulee tietoiseksi siitä, että kuinka nopeasti sä oikeasti syöt. Sulla on vielä ruokaa suussa, kun sä laitat jo seuraavan. Toi on hirveän hyvä. Oh, ja siis tutkitusti niin ei ole koskaan historia-aikana niin näin vähän aikaa käytetty syömiseen tai sen ruoan valmistamiseen tai siihen rahan laittamiseen siihen. Että kyllä toi niinku kuvaa tätä. Ja yksi ehkä sellainen niinku keskeinen juttu, jos nyt miettii ihmisiäkin jossain duunipaikalla ja näin poispäin, niin sä oot just siinä ylähengitys, sympaattinen hermosto ylikierroksilla, jolloin sun keho ei ole valmis siinä määrin sulattamaan ruokaa kuin mitä tavallaan tarvitsisi. Eli meillä täytyisi olla hienosti sanottuna parasympatikotonus, eli parasympaattisen hermoston pitäisi olla enemmän aktiivisena, jolloin me käytettäisiin resursseja enemmän ruoan sulattamiseen ja niin kuin paikallaan olevaan huoltoon. Ja se tavallaan ajatus, että me otettaisiin vaikka huomenna tai mitä ikinä, vähän siihen lunchiin sellaista kulmaa, että hei, että onko sä niin kuin just oikeasti puhelimessa ja koko ajan 101 rautaa meneillään, jolloin sä vaan niin kuin syöt, mutta et nimenomaan ehkä mieti sitä enemmän niin, että hei, että mitäs mä tästä imeytän ja saan, vaan se on enemmän vaan sellainen toimenpide, niin toi just niin kuin sanoit, että ei ole mitä syöt, vaan olet mitä imeytät, niin se, että se voi olla vaikka yksi ateria päivässä, mihin keskittäisiin huomioon niin, että pyrkii ihan oikeasti tekemään kuin pienen jutun, että sä rauhoitut syömään. Et se on aika semmoinen meidän kulttuurista karsittu ilmiö tällä hetkellä, että totta kai laajemmin voi miettiä yhdessä syömisen kaikki muutkin hyödyt ja bla bla bla. Mutta se, että vaikka sä söisit yksin siellä jossain duunipaikan kahvilassa tai mitä ikinä, niin ainakin pikkumuistutus tähän väliin taas se, että ota vähän hengitystä ja jätä se taskujumala vaikka nyt taskuun tällä kertaa ja keskity vaan siihen syömiseen, niin taas tiedämme asioita, mutta tarvitsemme usein muistutusta. Se on juuri näin. Ja se kännykkä on kyllä todella hyvä jättää siitä ruokailuhetkestä pois. No. Ja monesta muustakin hetkestä. Mutta ainakin siitä ruokailuhetkestä. Onko jotain, ollaan nyt sivuttu aika monenlaisia teemoja ja surffattu maailmankaikkeuden aaltoja aika laajalla kirjolla, niin onko jotain asioita tai juttuja, mitkä on herännyt sulla mieleen nyt? Mitä haluaisit jakaa tai sanoa? Tai onko jotain niin kuin, mielen syövereissä tällä hetkellä? En mä tiedä. Mun mielestä meillä on ollut tosi hyvä energia tässä ja tällainen hyvä flow, missä me ollaan menty. Ehkä sellainen nyt, jos missä ikinä kukaan kuuntelijaa matkaa, niin matka on tärkeä. Että koettaisiin niinku löytää niitä elementtejä siihen jokaiseen arkipäivään ja tekee niistä arkipäivistä parhaita mahdollisia. Että koska loppukädessä eihän me koskaan tiedetä, milloin meidän kuuluu täältä lähteä pois. Ja niitä asioita ei ole kiitos tarvitse miettiäkään, kun silloin kun semmoinen ehkä eteen tulee. Mutta koska me ei tiedetä, niin tehtäisiin jokaisesta päivästä hieno päivä. Sen kiitollisuuden ja itselle sen armollisuuden kautta. Ja sitten semmoista ihanaa pientä hömpötystä mukaan näihin juttuihin, että jos ei se nyt ole se samppanjalasi, niin se on sitten se gin tonikki. Tai korkkarit kattoon, vaikka sattuu kuinka paljon jalkoihin. Tehkö vähän semmoinen, niin kuin, että nautitaan vähän ja ei oteta niin vakavasti näitä asioita. Uskon, että jokaisessa projektissa niin kuin elämä ollessa yhden, niin pitäisi olla se 25% sitä juhlimista. Mä oon ajatellut itselleni, just kun puhuttiin aluksi niistä titteleistä käyntikorteista, että just, että jos mä ryhtyisin ihan semmoiseksi niin kuin Mr. Celebration tavallaan, että muistuttaisiin vaan siitä, että aina neljäsosa. Niin, just näin. Ja sekin on ehkä sellainen lihas, mitä täytyy kuitenkin treenata, että jos et sä muista palkita ittees ja nimenomaan juhlistaa niitä tavallaan ns. Pieniä voittoja, eli harjoitella sitä kykyä, niin miten sä osaat juhlia sitten, kun ns. Tapahtuu jotain isompaa tai näin. Sitten sä oot vähän sellainen, että okei, ja sitten mennäänkin jo siihen seuraavaan. Että on malli, minkä ainakin itse huomaan usein ympärillä, että joku on tosi sellainen driven A-tyypin suorittaja ja näin. Sitten pidetään bileet, kun kiivetään tälle korkealle vuorelle. Sitten käydään katsoa, miten helvetin matala se vuori on. Ja sitten mennään taas. Se on vähän sellainen, että sitten rakastuu kun ekaan tyttöystävänsä siihen niin kuin pelkkään matkaan. Joo. Eikä nimenomaan muista sitä, että se kepeys on kuitenkin
tosi olennainen elementti elämässä. Ja jos mä mietin itse asiassa yhtä piirrettä monissa, oli ne sitten mystikoita tai mestareita tai mitä ikinä, niin on, että ne on aika hilpeitä veikkosia. On. Että ne harvemmin on hahmoja, jotka on kovin niin kuin naama norsupitulla. Ja vitsi, että uskomaton, että sä sanot on, koska mä ajattelin tässä, että tämä on sellainen aihe, mitä kyllä pitää vielä sanoa, on se, että vaikka nyt puhutaan henkisistäkin asioista tässä ja kaikesta elämäohjauksesta ja whatever, mutta hei, jos ei itselle osaa nauraa, niin kyllä semmoisen tunkion rakennat, että siinä on henkisyys kaukana. Että kyllä niin kuin mun mielestä ehkä yksi isoin lahja on se, että saa räkättää itselle niistä maailman hölmöimmistä jutuista, mitä milloinkin on. Ja sitten jos vielä saa semmoisen parisuhteen, että pystyy nauraa toisille, tiedätkö, ja toisten molempien jutuille. Se on tosi keveä. Niin, se on ihan järjettömän vapauttavaa, koska siis come on, hei, siis meistä ei tule ikinä valmiita. Me ollaan oppilaita niin kauan, kun me täällä elämässä pörrätään, niin koetetaan oppia mahdollisimman paljon, mutta oikeasti niin kuin hymyhuulilla ja itselle nauraa välillä niistä teilailuista, tai sitten kun ollaan niin henkisiä, niin voidaan me ollaankaan. Niin, että tavallaan semmoinen, niin just toi kepeys, mitä sä sanoit. Että kai senkin voi vähän kääntää just niin, että me usein ollaan sillain, että minä haen rauhaa tai onnellisuutta tai muuta, jotka on termejä, mihin me linkitetään tietty tila, mutta sitten taas monet mystikot tai muut on sillä, että ei, että ei tämä ole mikään niin kuin lopullinen päämäärä, että mitäs autuus tai joku, mitkä on vielä tavallaan korkeampia kokemisen paikkoja tai sillä, että mitä jos sä olisit koko ajan aivan blisseissä sillä, että ei, että sä olisit rauhassa itsesi kanssa tai mitä ikinä mä olisit koko ajan sillä, kun sä olisit just tullut. Se ajatus on pelkästään niin kuin kiehtova, että niin kuin mitkä on nimenomaan niitä elementtejä, joita lisäämällä elämässä me niin kuin koetaan vielä jotenkin niin kuin kuohuvampia tunteita, ja jos joku, niin nauru varmasti on yksi niitä. Ilo. Ilo on oiva navigointiväline kyllä. Joo. Hei. Sellaista. Kylläinen. Hyvällä tavalla. Aika hyvä. Itse. Tämä oli erittäin hyvä harjoitus. Joo. Kiitos. Kiitos tästä keskustelusta kaikille osapuolille. Mistä ihmiset voi, Nanna, löytää sut, tai onko jotain, miten sä haluat aktivoida ihmisiä sun kirjan pariin tai johonkin muuhun? Mistä ne voi löytää mut siis? Ne voi löytää mut sen kirjan kautta varmaan, tai sitten jopa lähettää mulle sähköpostia tai laittaa Facebook-viestiä, tai aina saa ottaa yhteyttä, ja jos on jotain, mitä haluaa jakaa tai tulla kuulluksi, niin täällä ollaan. Anna postilaatikko, bestifi. Kyllä. Huippua. Hei. Miten Tuomas, loppukaneetti ja jotain. Mulle jäi napua mieleen tästä. Ja jäi vähän niin kuin sellainen, mä mietinkin, että eikö tuo alapari ole auki? Jäi niin kuin pientä rosmariini. Kyllä. Ei kun ihana fiilis ja tosiaan jotenkin semmoinen, kasvatti ainakin mun elämässä taas jotenkin semmoista niin kuin luottamusta ja sen ilon tärkeyttä ja sen, että kaikki on kuitenkin on aika hyvin, niin sitten suurimmassa osassa hetkistä. Että. Ja mä oon ainakin fiiliksissä teemalla inspiraatio, niin vitsi mitä tarinoita. Mä oon niin siisti kuunnella storeja ja nytkin saatiin vasta aika tällainen pintaleikkaus tietyllä lailla, mutta kuitenkin muutama huikea tarina, joten kiitos niistä. Kiitos ihan mielettömästi, että kutsuitte. Että tämä oli ihan mahtava matka. Tämä menee aina kahteen suuntaan, että vaikka tässä nyt on mun tarinoista puhuttu, mutta kyllähän paljon olette jakaneet ajatusmaailmaa ja muuta maailmaa. Että jotenkin tämmöinen kohtaaminen oli kyllä todella hieno tässä. Laimme tilanne, jossa ideat saivat harrastaa seksiä. Se oli juuri se. Mikä se oli se blistila? Mutta tässä vaiheessa laitamme langat kiinni ja inspirat.io-osoitteesta voi kuunnella lisää jaksoja, katsoa show notesit tästä jaksosta ja jos fiilistelit tästä, niin käy antaa iTunesissa vähän tähtiä meille, niin supportaat ja näytät rakkautta meidän suuntaan, mutta pidemmittä puhetta, niin me jäädään täällä katsomaan, että mitä kaikkea Jakon kassista löytyy. Onneksi sanoit se yksikössä. Joo, mutta kiitos. Kiitos. Kiitos.